Ihmisiä, siis eläimiä. Ihmisiä, siis eläimiä. No niin, tervetuloa Vallilaan Artlab-studiolle Ihmisiä, siis eläimiä -podcastin. Mulla on vieraana tänään Helsingin yliopiston professori, tekoälytutkija Timo Honkela, joka on tässä kuluneen vuoden aikana ollut paljon julkisuudessa rauhankoneprojektinsa tiimoilta. Ja sulla on, Timo, ollut keskeisenä ajavana voimana siinä, että miksi tämä rauhankoneprojekti on just nyt ajankohtainen, niin sun sairautesi. Ehkä sä voit aloittaa kertomalla kuulijoille. Että... Joo, kiitoksia paljon mahdollisuudesta tulla puhumaan tästä aiheesta. Ja taustalla on tosiaan se, että vajaa 3 vuotta sitten sain aivokasvaimen tai alkoi tulla oireita, jotka olivat hyvin outoja ja selittämättömiä. Sitten loppujen lopuksi vaimoni vei sairaalaan ja siellä sitten tekivät tutkimuksen ja siinä totesivat, lääkäri tuli kuvan kanssa, jossa oli semmoinen puolikas fetajuuston kokoinen kasvainalue, jota sanoivat, että tässä nyt sitten on aivokasvain ja siinä meinasi mennä jalat alta. Ja järkytys oli suuri, mutta onneksi sain hyvää hoitoa ja pääsin vielä takaisin elävien kirjoihin. Ja tämä ikään kuin potki käyntiin ja sitten sen, että sä olet suunnitellut, että sä ehkä pidemmällä tähtäimellä kiteyttäisit kaiken sun uran ja elämän aikana oppimassa tällaisen projektiin, jonka tavoitteena olisi edistää ihmiskunnan hyvinvointia, mutta sitten sä totesit, että nyt ei ole aikaa enää odotella, vaan... Joo, ja se kiteytyy myös tässä, eli mä olin jo silloin, kun mä siirryin Helsingin yliopistoon 2014, niin silloin mä sanoin yhdelle kollegalle, että sitten kun on 80, että sinne asti teen töitä ja sitten siinä loppuvaiheessa sitten voisi kiteyttää yhteen nämä tulokset. Enkä silloin vielä tiennyt tästä rauhan ajatuksesta, eli se tuli sitten myös osittain tämän sairastumisen ansiosta. Eli tuli semmoinen ajatus, että nyt kun on saanut tämmöisen vapaamatkustajan kortin, että enää ei tarvitse niin kuin hoitaa tietyllä tavalla vastuullisesti niitä arkisia ja päivittäisiä asioita, niin jäi aikaa osittaisella eläkkeellä miettiä näitä maailmanmenon isompia kuvioita. Ja siinä tuli mieleen, että jos mä nyt pitkään tehnyt tekoälytutkimusta ja saanut tavata niin kuin sen alan ja muidenkin alojen ihan huippunimiä ympäri maailmaa, niin siinä yhteydessä on se ymmärrys kasvanut ja täytyyhän sitä johonkin käyttää järkevään ja nyt ei ole enää sitten mitään rajoitusta sille, että kuinka hulluja asioita saa esittää, kun on tämä aina tämä tekosyy, että no tuommoinen vähän aivoissa kasvaa syöpä, niin sitten jos se olisi mennyt vähän niin kuin överiksi, eli olisi alkanut esittää jotain epärealistista, niin sitten olisi voinut aina vedota tähän puoleen. Mutta kyllä mä kysyin kollegoilta, että miltä tämä ajatus kuulostaa, ja he kannustivat, että kuulostaa oikein hyvältä. Ja kyllä vaikka minulta on tosiaan aivoista, niin kuin näköaivokuorelta mennyt toinen puolikas, eli toinen oikea puoli näkökentästä on sokea, niin silti järki ja käveleminen ja puhuminen ja moni muu asia on tallessa, joten ei siinä mielessä. En koe mitään muuta kuin iloa tästä syövästä, joka antaa vähän enemmän fokusta elämään. Niin tästä tulee mieleen, että monesti sanotaan, että jos ihmiselämä on liian helppoa, niin sitten voi olla vaikea nähdä niitä olennaisia juttuja, että vastoinkäymiset sitten ohjaa havainnoimaan, että mikä on oikeasti tärkeää. Kyllä jotenkin tämä on ollut se havainto tämän aivosyövän yhteydessä, ja toki sitä auttoi jo lapsena se, että äitini teki itsemurhan, kun oli 8-vuotias, niin siinä vaiheessa jo piti ruveta miettimään, että mistä tämä elämä oikein koostuu, ja piti, sinnehän olisi ollut mahdollisuus joko romahtaa tai sitten jotenkin yrittää pitää järjestään kiinni, ja ehkä voi sanoa, että jälkimmäinen onnistui, tuli vähän etäisyyttä ehkä omiin tunteisiin ja sulkeutumista ja tämmöistä, että kyllä ei se nyt vaurioitta mennyt, mutta sitten kuitenkin tuli tämmöinen mahdollisuus ajatella jo asioita tämmöisen aika dramaattisen mutkan kautta. Ja siis kokonaisuutena katsoen sitä näin jälkikäteen ajatellen oli kyllä, voisiko sanoa, enemmän hyötyä kuin haittaa, että toki sitä nyt sitten ne vauriotkin on siellä vähän näkyvissä, mutta ne näkyy ehkä harvin, ei se näy sillä julkisuudessa, että se näkyy sitten vähän rajatummissa tilanteissa. Samastun kyllä tosi paljon tuohon. Mä itse
menetin mun äidin 11-vuotiaana ja hänellä oli useamman vuoden ajan kestänyt syöpä, jota yritettiin pitkään hoitaa. Ja kyllä mä oon kokenut, että se on ollut mun omassa elämässä yksi semmoinen ajava voima ja semmoinen tapahtuma, joka on hyvin varhaisessa vaiheessa niin kuin laittanut tutkimaan ja pohtimaan sitä, että mitkä asiat on niin kuin toisaalta elämässä tärkeitä ja sitten toisaalta myöskin, että mitkä asiat on elämässä vääjäämättömiä. Että se kun näkee oman ehkä tärkeimmän ihmisensä makaavan sen ikäisenä kuolleena sairaalan pedillä, niin on kyllä niin kuin ravistelevaa. Ja mä koen ihan samoin kuin sinä, että vaikka niin kuin sitä ei voi sillä tavalla arvottaa, että jos mut, tai ei tavallaan ole koskaan tulossa sellaista tilannetta, että mut kysyttäisiin, että valitsisiks mä, jos mä saisin valita, että se menisikin toisin, että valitsisiks mä mut tavallaan, että ja onneksi ei voi. Niin onneksi ei voi edes, mutta että kun se on mennyt näin, niin mä näen, että se on tuonut mukanaan kuitenkin tosi paljon hyvää, tosi paljon sellaista, että se on just ohjannut ja niin kuin avannut elämästä jotain sellaisia ulottuvuuksia, joita en tiedä, olisiko koskaan auennut muuten. Niinpä, mitenköhän tuo, ihan tässä mainitsi sen, ja joku saattaa olla kiinnostunut, vaikka se on ehkä vain hyvin pieni joukko ihmisistä, jotka kuuntelee, on se, että on ollut mielessä, että voisi perustaa äitinsä menettäneiden, liian aikaisin menettäneiden poikien jonkunlaisen vertaistukikeskustelupiirin, että se jotenkin tuntunut, että se voisi olla tarkoituksenmukaista. Hmm. Eli ehkä sellainen on, mutta jos ei ole, niin ehkä semmoisen voisi tässä perustaa. Niin kyllä tässä tuntuu niin kuin heti sellainen tietynlainen yhteys, kun tietää, että on joku samantyyppisyys. Niinpä, kyllä se on niin kuin semmoinen hyvin tärkeä ihmisen elämää muovaava ja ajattelua muovaava tapahtuma. Hmm. Ehkä mä oletan, että tässä keskustelun aikana tullaan käsittelemään vielä näitä teemoja uudestaan, mutta ehkä tähän heti alkuun olisi syytä kiteyttää vielä, että mistä rauhankoneessa on kyse? Rauhankoneessa on kyse siitä, että tämä pitkäaikainen, erityisesti kieleen liittyvä tutkimus etsi tämmöisen mahdollisuuden. Ja rauhankoneen niin kuin ensimmäinen alue onkin se, että miten ihmiset saataisiin ymmärtämään paremmin toisiaan. Toinen on sitten se, että kun me tunteidemme vietävänä saatetaan sitten vihan tai katkeruuden, pelon ja muiden tällaisten kielteisten tunteiden takia joskus syyllistyä väkivaltaan ja tämmöisiin liian yksioikoisiin tulkintoihin elämästä tai toisten tekemisistä, josta sitten saattaa tai hyvinkin usein lähtee sitten liikkeelle yksilötasolla tai sitten kokonaisten organisaatioiden ja valtioiden tasolla sitten ikäviä tapahtumia, niin se on se toinen. Ja kolmantena on ylipäätänsä yhteiskunnallinen tilanne, eli maailma ei ole vielä läheskään valmis. Eli erilaisia yhteiskuntakokeiluja on ollut ja niitä on sitten eri äärisuuntiinkin, kommunistista äärikapitalismiin, ja kaikki on huonoksi todettavia. Eli kyse on paljon semmoisesta, voisiko sanoa hellävaraisemmasta tavasta järjestää maailma, jossa on paljon enemmän muuttujia kuin muutama, vaan pitäisi pystyä ottamaan huomioon se, mikä on esimerkiksi lääketieteessä ollaan menossa kohti tämmöistä yksilöllisempää hoitoa. Eli otetaan huomioon niin kuin yksittäiset tilanteet ja samalla tavalla niin kuin maailman menossa oli sitten kyse ihmisten oikeudesta tai vapaudesta tai sitten taloudesta ja muista, niin siellä on selvästi nähtävissä, että siinä on valtavasti tekemistä, joka ei onnistu ihmisten pelkästään keskenään tekemällä työllä, vaan sitten tämmöiset niin kuin yhä paremmin meitä auttavat järjestelmät voivat auttaa meitä kokonaisuutena, jos ei sitä tavallaan kaapata pienen vähemmistön pelkkien niin kuin kapeiden intressien hoitamiseen, mitä se nykyään toki jo vähän onkin. Eli vaikkapa pörssissä, niin se, että siellä niiden järjestelmien omistajat ja niiden kokonaisuuden hallinnasta vastaavat pystyvät niin paljon helpommin saamaan niin kuin lisää etua itselleen näidenkin älykkäiden ja laskennallisten järjestelmien avulla, mihin sitten tavallinen ihminen ei mitenkään pääse mukaan näihin juhliin. Hmm. Ja en sano, että ne pitäisi kokonaan tyrmätä ne järjestelmät ja järjestelyt, millä näitä asioita tehdään, vaan nimenomaan löytää se hyvä tasapaino. Eli
eli semmoinen, jossa äärilaidat on jotenkin minusta jo todistettu huonosti toimivaksi, ja se pitää olla sillä tavalla, niin kuin tämmöisessä tilanteessa, jossa ihmiset kohtaa, niin eihän täällä mitään niin kuin semmoisia äärimmäisyyksiä yleensä tapahdu, eli ihmiset tulee keskimäärin hyvin toimeen keskenään ja voi neuvotella ja sopia, että tuossa mulla on kakkua, haluatko säkin siitä vähän sen ja näin poispäin. Ja sitten kun kyseessä on miljoona tai miljardi ihmistä, niin sitten ne kakun jakamiset menee jo paljon vaikeammaksi, mutta nekin pitäisi pystyä tekemään niin, että kaikki saa jotakin, eli kukaan ei jää niin kuin sillä tavalla rutiköyhäksi, että ei ole mitään mitä syödä. Ja toisaalta ne, jotka on paljon pystyy tekemään ja muuta, niin saa siitä jonkun tyydytyksen. Useat sitten tämmöiset ihmiset haluaa saada se jotenkin taloudellisessa muodossa, mutta ehkä voisi saada vielä ihmiset oppimaan, että se niin kuin ilo siitä voi tulla sitten jotenkin vähän henkisemmälläkin tavalla. Mutta nämä kaksi jälkimmäistä asiaa, eli tämä ihmisen tunteet ja yhteiskunnan järjestäminen on ne alueet, joissa mä oon niin kuin todennut, että nämä on välttämättömiä tämän rauhan asian viemiseksi näin systeemisesti eteenpäin. Ja sitten se ensimmäinen on lähempänä sitä, mistä mulla on vielä niin kuin vahvemmin tutkimuksellista ja ihan uusia asioita, joita ehkä jos te jopa kukaan muu tullut keksineeksi aikaisemmin. Eli se tosiaan, että me ihmiset voidaan jatkossa keskustella niin, että tämmöinen joku pikkuinen laatikko vaikka kännykkätaskussa voi sitten parantaa sitä ihmisten välistä yhteisymmärrystä. Eli siellä voi olla joku järjestelmä, joka on sitten monien keskusteluiden ja tämmöisten niin kuin kielen mallintamisen ja merkitysten mallintamisen kautta päätynyt siihen voisiko sanoa taitoon, että voi kommentoida, että nyt kuule Pekka, kun puhut oikeudenmukaisuudesta, niin Liisa tuossa, että keskustelukumppanisi Liisa ei itse asiassa ymmärrä tai ajattele oikeudenmukaisuutta ollenkaan samalla tavalla kuin sinä. Eli teidän täytyy nyt sitten käydä tätä niin sanottua merkitysneuvottelua vielä keskenään, mutta kone voi tehdä jopa antaa niin kuin osviittoja siitä, että missä ne merkityksen erot on. Kuinka kaukana sun mielestä tällä hetkellä ollaan sellaisesta teknologisesta tasosta, joka mahdollistaisi? No sanotaan, että se periaatteellisella tasolla näyttäisi olevan tavalla jo olemassa. Eli ensimmäisen julkaisun tästä tein kollegojen kanssa vuonna 2012. Ja siinä oli jo niin kuin Yhdysvaltain presidenttien nämä vuosittaiset puheet kohteena. Ja sieltä löytyi hyvin tämmöinen mielenkiintoinen tapaus, eli terveyssana. Taustalla oleva käsite niin kuin tuntui jakautuvan eri tavalla sitä republikaani- ja demokraattipresidenttien välillä. Mutta jotta se toimisi riittävän hyvin, niin se vaatii aika lailla valtavia tietomääriä, eli ihmisten kielenkäyttöä todellisissa tilanteissa, mikä on tietysti sitten yksi asia, joka on järjesteltävä sitten hyvin liittyen yksityisyyden suojaan. Ja sitten se, että se olisi pikemminkin jokaisella itsellään itse auttava järjestelmä, ja ne sitten voisi vaikka luvalla lähteä keskustelemaan keskenään meidän niin kuin keskustelun tausta tueksi, eikä niin, että on joku keskitetty taho, joka sitten pääsee niin kuin valvomaan meitä sen avulla. Mutta tilannehan on jo nyt niin kuin päällä, koska Applet ja muut on koko ajan seuraa, missä me liikutaan, ja näissä kun annetaan lupa erilaisten järjestelmien käyttöön, niin siellä on käsittääkseni mukana jopa se mahdollisuus, että kone voi kuunnella, mitä puhutaan. Eli että kun ihmiset on raportoinut siitä, että rupeaa tulemaan mainoksia jostakin aiheesta, mistä on just vastikään keskustelu, niin se perustuu siihen, että siellä on puheentunnistusjärjestelmä, joka toteaa, että nyt tämä henkilö on puhunut usein autosta, niin sitten rupeaa tulemaan automainoksia. Tästä oikeastaan tekee mieli, mä en ole kuullut sun puhuvan tästä teemasta kauheasti, tekee mieli mennä heti tällainen sivupolku syvemmälle tähän, eli just toi kysymys siitä, että miten meidän käyttämä teknologia, joka on tosi tehokasta, tosi addiktoivaa ja avaa meille sellaisia mahdollisuuksia, joita meillä ei ole ennen ollut, niin miten me rajoitetaan sitä teknologian vaikutusta meidän elämässä. Tulee mieleen, mä oon kuunnellut
Tässä muun muassa hiljattain kuuntelin sellaisen podcastin, jossa haastateltiin tällaista Tristan Harris-nimistä kaveria, joka on toiminut niin kuin Googlella eettisenä suunnittelijana. Ja hän on tyyppi, joka on myös tutkinut niin kuin hypnoosia ja erilaisia kultteja ja näyttämömagiaa ja kaikkia tuollaisia niin kuin ihmisiin vaikuttamisen keinoja. Ja hän puhuu niin kuin siitä, että mitkä on niitä konkreettisia mekanismeja, joilla esimerkiksi meidän sosiaalisen median virrat niin kuin jatkuvasti nalkittaa meidät niin kuin maksimoimaan se, miten me käytetään niitä. Sitten kun niin kuin miettii tällaisia puheentunnistukseen esimerkiksi liittyviä tekniikoita, niin kun ne on niin käytännöllisiä, niin meillä on tosi vaikeaa olla antamatta niille niitä lupia jatkuvasti analysoida meidän tekemisiä. Niin miten, minkälaisiin keinoin sä näkisit, että me voidaan löytää vastuullisia, niin kuin vastuullisia tapoja, tai miten me voidaan rajata sitä, että mihin kaikkialle se teknologia voi tunkeutua, kun tällä hetkellä tuntuu, että se tunkeutuu ihan kaikkialle. Niin, kyllähän se jollakin tavalla tietysti valitettavakin tosiasia on se, että tämä on tapahtumassa niin voimallisesti, että sitä ehkä ei voi kokonaan välttää. Ja sitten se riippuu kyllä niiden toimijoiden vastuullisuudesta, että mitä siinä sitten loppujen lopuksi tapahtuu. Tässä asiassa yksi mahdollinen näkökulma on toki se, että hypoteesina voisi esittää, että jopa hyvillä eettisillä periaatteilla varustettu firma voi jopa olla parempi toimija kuin joku valtio. Ehkä vähän rohkea kommentti tässä, mutta ehkä se nyt on syytä silti sanoa ääneenkin, on se, että just noiden toimijoiden näkökulmasta, niin kyllä minä tällä hetkellä mieluummin annan tietoni Googlelle kuin Yhdysvaltain valtiolle. Hmm. Eli tässä suhteessa sitä on hirveän vaikea sitten sanoa, että jos tietoa paljon keskittyy jonnekin, niin tilanne voi olla jotakin nyt ja se voi tietysti muuttua varsinkin pitkällä tähtäimellä. Sen takia minä olen viime aikoina, en itse ole ollut vahvasti siinä liikkeessä mukana, mutta esimerkiksi tämä ajatus omasta datasta ja siitä, että se tieto, mikä koskee itseä, olisi enemmänkin itsellä hallussa kuin että se keskitetään jonnekin niin kuin tämmöiseen Big Brother-tyyppiseen toimintaan, joka tasapaino siinäkin on tärkeä niin kuin löytää ja hahmottaa, koska siitä tiedon yhdistämisestä on myös paljon hyötyä. Mm. Että vaikkapa syöpäsairauden suhteen, niin ilman muuta olisi tietyllä tavalla hyötyä, että kaikki terveystieto olisi avoimesti saatavilla ja kaikki, jotka haluaa siihen perehtyä ja tutkia tutkijoina ja jopa mallikkoina, niin siitä todennäköisesti seuraisi niin kuin sen terveyden hoitamisen kannalta enemmän hyvää. Mutta toki siinä on sitten ne kääntöpuolet liittyen vaikka siihen, että jos ei ole vakavasti sairas, vaan sillä on niin kuin melko sairas tai vähän sairas, niin sitten jotkut vakuutusyhtiöt ja muut tämmöiset toimijat, työnantajat sitten saattaa toimia niin kuin ikävästi tämän työntekijän kannalta. Varsinkin näyttää, että Yhdysvalloissa ollaan vähän vastuuttomia siinä suhteessa, että ihmisistä ei haluta pitää huolta, vaan se on niin kuin hyvin itsekkäästi. Että toki sen varmaan Suomessakaan nyt ei palkata ihmistä, joka tiedetään, että on niin kuin heikennys yrityksen menestymismahdollisuuksiin, mutta täällä on sentään, uskoisin, että tässä kulttuurissa ihmisissä on jonkunlainen semmoinen niin kuin kohtuullisuus siinä, että miten suhtaudutaan. Itsellänihän on se hyvä puoli, että tämä on niin vakava tämä sairaus ja se syövän leikkaukset ja hoidot ja muut kestää niin pitkään, että se jo tavallaan voi sanoa pakotti siihen, että eihän sitten kannata ruveta piilottelemaan, että mulla on tässä nyt sitten kestänyt 3 kuukautta flunssa tai jotain muuta, että se oli niin kuin järkevää. Ja lähtökohtahan oli se, että sitä olisi hyvin saattanut joko kuolla tai ainakin jäädä kokonaan sairauseläkkeelle. Mm. Että tämä kaikki on tämmöistä ylimääräistä bonusta, mitä tässä on saanut 2 vuotta tästä niin kuin nauttia tästä elämästä. Tuo on myös kiinnostava sitten, kun tuohon niin kuin yksityisyyteen liittyen, niin että itse esimerkiksi pyrin toimimaan mahdollisimman paljon niin, että kaikki asiat, joita mä teen, on sellaisia asioita, joiden takana mä voin seistä, jotta ei tarvitse pelätä sitä, että jotain paljastuu jostain jonkun niin kuin vapaasti jaetun datan kautta, mutta sitten on sellaisia juttuja, jotka on vaan
joiden niin kuin keskeinen arvo liittyy siihen, että ne on intiimejä esimerkiksi vain kahden ihmisen välisiä. Että jos miettii niin kuin vaikka kumppaneiden välistä vuorovaikutusta, niin että vaikka siinä ei olisi mitään sillä tavalla salaista, niin joku siinä on kuitenkin tosi merkityksellisesti sellaista, jota ei halua jakaa kellekään niin muulle. Että kukaan ei ole katsomassa eikä kuulemassa. Kyllä. Tämä on hyvä tai tärkeä näkökulma. Ja toinen on se, että vaikka normaalitilanteessa ei olisi siitä niin kuin oikeaan tiedon niin kuin jakamisesta mitään ongelmaa, niin mahdollista on aina, että on joku Stalin tai Hitler-tyyppinen despootti, mielisairas ihminen, joka sitten nauttii ihmisten kärsimyksestä tai haluaa nauttia jostain vaikkapa sotien käynnistämisestä tai joidenkin ihmisryhmien kiduttamisesta, niin heillehän kelpaa sitten vaikkapa, että on poliittisesti johonkin suuntaan kallellaan, mikä voi olla ihan satunnaista, että se, joka on yhdellä tavalla suuntautunut, niin se ottaa sitten vielä ehkä populistisesti jotakin, niin kuin, että kaikki, joiden sukunimen kolmas kirjain on E, ovat epäilyttäviä. Tappakaa heidät. Että vähän tähän tapaan, jos nyt oikein karikoi. Mutta valitettavasti tällaisia ilmiöitä tähän maailmassa on ollut. Ja jos ajattelee vaikka Stalinin tekemisiä, niin se, että jos nyt sitten ihmisiä sukupuoliseen suuntautumisen tai ihonvärin tai tietysti ei nyt valitettavasti, tai onneksi siis valitettavia ilmiöitä, mutta niin kuin ihan sukupuolikin tietysti on niin kuin hyvin ikävällä tavalla esillä monissa maailman ilmiöissä sillä tavalla, että vaikka ei nyt henki olisi vaarassa, niin siellä on sitten tämmöisiä voimakkaita vapauden rajoituksia. Ja kaikki tämmöiset ilmiöt, jotka perustuu ihan johonkin vaan pinnalliseen kategoriaan, jolla ei pitäisi olla mitään tekemistä ihmisten vapauden ja tekemisen kanssa. Tulee muuten mieleen kysyä, kun sä oot viitannut muutamassakin haastattelussa niin kuin siihen, että minkälaisia kauheuksia kommunismin nimissä tehtiin. Mä en tiedä, onko tämä missä määrin ala, johon sä oot perehtynyt. Mikä sun käsitys on siinä, että musta vaikuttaa siltä, että kommunismille on niin kuin ideologisesti annettu hirveästi anteeksi siihen nähden, että kuinka niin kuin järkyttäviä asioita sen nimissä on tehty. Mä luulen, että siinä on taustalla osittain se, että siellä ehkä voi ajatella olleen joitakin niin kuin ihan hyviä semmoisia ihmisten hyvää tarkoittavia ajatuksia, että jos ajattelee vaikkapa Venäjää ja sen tsaareja ja muita, eli semmoinen niin kuin hyvin keskitetty valta ja sen niin kuin kansan alistaminen, niin sen niin kuin vastaliikkeenä ehkä sitten ajateltiin, että tämä oli niin kuin hyvä asia. Ja toki siinä niin kuin, ehkä sitten kun siinä on usein näyttää olevan niin, että jonkun ilmiön, joka on kielteinen vastaliikkeenä, on joku toinen ilmiö, joka menee niin kuin yli sitten. Eli se vaikkapa, että venäläisen diktatuurin vastaliikkeenä oli sitten proletariaatin diktatuuri, joka on sitten niin kuin myös huono asia, että on mikä diktatuuri, että jos on muutaman ihmisen johtama järjestelmä tai on vaikkapa 80% johtama järjestelmä, niin ei sekään ole hyvä asia. Eli kaikki, jossa joku alistaa jotakin toista, on huonoja. Ja tässä suhteessa kommunismilla oli tietysti tämä, että se ainakin noin nimellisesti pyrki kuitenkin vapauttamaan hyvin suuren joukon ihmisiä, jonka takia se on ehkä sitten oli semmoinen, jota annettiin tavallaan anteeksi paljon sille systeemille, kun ajateltiin, että se parantaa jotenkin tilannetta. Sä oot puhunut jonkun verran siitä, että sä et usko siihen, että, tai mä en halua laittaa sanoja suuhun, mutta siitä tavallaan, kun sä oot viitannut esimerkiksi suunnitelmatalouteen ja siihen, että tietty yhteiskunnallisia juttuja ei voi vaan suunnitella ylhäältä päin. Tämä on niin se tematiikka, mitä mä käsitän sun käsitellään. Joo, ja se on niin selkeää. Siinä oli niin tuli valuvirhe oikein isosti. Eli todellisuutta ei voi sillain raamittaa niin, että voisi päättää 5 vuotta etukäteen kaikkea, mitä tarvitaan. Ja sen takia itse asiassa samahan koskee niin kuin Neuvostoliittoa koski, ja se koskee esimerkiksi nykyistä Eurooppaa. Eli Euroopassa on liikaa suunnitelma, jos ei pelkästään taloutta, mutta suunnitelma yhteiskuntaa. Eli ajatellaan, että voitaisiin jotenkin niin kuin järjestää asiat niin, että kaikille on säännöt ja
ja kaikki on niin kuin sillä tavalla muotoiltu niin, että se oikeudenmukaisuus ja toimivuus tulisi jotenkin tämmöisen järjestelmällisen sääntökokoelman kautta, niin se ei pidä paikkaansa. Ja siinä mielessä tämä yhdysvaltalainen kulttuuri, jossa on sitten hyvin suuri niin kuin yksilöllinen vapaus, on jossain mielessä parempi, mutta siellä on sitten taas ne omat valuvirheensä. Eli se, että siellä kuljetaan pyssyt taskussa valmiina, että saa on oikeus puolustaa itseään niin kuin tämmöisellä järjettömällä tavalla, niin eihän siinäkään taas ole mitään järkeä. Eli joka puolella maailmaa näissä järjestelmissä on tämmöisiä osaoptimointeja. Ja se, että siellä on yksi asia toimii. Eurooppa taas toimii tietyssä mielessä taas paljon paremmin kuin mikään puoli maailmasta, ehkä näin uskaltaa sanoa, vaikka tämä on vähän tämmöinen kulttuurisesti ylen katsova muita, mutta silti on joitakin asioita. Ja sitten taas Pohjoismaissa on niin kuin jo voi sanoa tutkitusti monia asioita, jotka toimii erinomaisen hyvin. Ja sitten yksi ongelma on vaan se, että ollaan niin pieni, eli se pitäisi, voisiko sanoa, markkinoida sitten ympäri maailmaa tätä pohjoismaista järjestelmää. Eli esimerkiksi siinä osin niin kuin semmoinen minkään itäisen tai läntisen järjestelmän kopiointi tai niin kuin matkiminen ei nyt tällä hetkellä ole millään tavalla järkevää. Eli nyt pitäisi kyllä pistää semmoiset ajatukset heti jarru päälle, jos ajatellaan, että nyt me mennään tuonne tai jonnekin muualle maailmaan ja sieltä otetaan mallia, että saadaan asiat paremmalla tolalle. Se ihan voi sanoa, että se, niin kuin, jos nyt katsoo vaan vähän, tarvitse mitään niin kuin sen erityisempää asiaa, kun katsoo ne kaikki mittaukset ja vertailut maailman maista, niin se, että Suomi on maailman maista suurimmassa osassa kategorioista niin kuin tai erilaisista muuttujista 5 tai 10 parhaan joukossa, niin se tarkoittaa sitä, että sitä niin kuin toimivaa konetta ei pitäisi kyllä todellakaan hyvin hevillä ruveta korjaamaan ja rikkomaan, niin kuin laittamaan uusiin puitteisiin, että sen takia että pitäisi oikeastaan aika huolellisesti miettiä, että ne muutokset, jotka tehdään täällä, niin pitää sitten perustua todella niin kuin huolellisiin analyyseihin ja rauhalliseen pohdintaan, eikä mihinkään esimerkiksi ideologioihin. Eli ideologiat on yksi, joka pitäisi heittää heti romukoppaan tässä. Eli se kysymys on kompleksisuuden eli monimutkaisuuden hallinnasta. Eli maailma on aina paljon monimutkaisempi kuin mitään kukaan meistä ihmisistä pystyy niin kuin hahmottamaan. Ja sitten jos me ruvetaan niin kuin päälle päsmäröimään siinä niin, että me otetaan ja todetaan, että nyt tämä systeemi, että kaikki pitää kilpailuttaa tai kaikki pitää olla koko kansanomistuksessa tai kaikki pitää olla sitä tätä tai tuota, niin mikä tahansa näistä järjestelmistä on niin kuin loppujen lopuksi tuhon tuomittu ja niihin niitä sitten aina joudutaan korjailemaan uudestaan. Luin tuossa hiljattain jonkun tiivistelmän tällaisesta kirjasta, jossa esitettiin, että kun taloudesta puhutaan aika usein niin, että puhujalla on yksi malli, jonka läpi hän yrittää tulkita kaikkea taloutta. Ja tässä kirjassa oli niin kuin ajatuksena se, että oliko siinä nyt 9 eri talousteoriaa, ja sitten siinä esitettiin, että näiden eri yhdistelmillä erilaisissa tilanteissa pystytään operoimaan, että yhdellä paremmin yhdenlaisessa tilanteessa ja toisessa, ja ton tyyppistä ajattelua ylipäätään toivoisi laajemminkin yhteiskunnallisessa keskustelussa, että tiedostettaisiin se, että meidän käyttämät, että me käytetään malleja ja kartastoja, tulkintakehikkoja ja että ne ei ole sama asia kuin se itse todellisuus, jota kyllä me havainnoidaan. Eli todellisuus on joidenkin ihmisten systeemiteoreetikkojen näkökulmasta äärettömän monimutkainen. Eli sitä ei voida ottaa haltuun millään äärellisellä järjestelmällä niin kuin kokonaisuutena. Ja se on koko ajan dynaamisesti muuttuva, niin sen takia sitä täytyy sen mukana elää ja adaptoitua, ja meillä on ne kontekstit, jotka vaihtelee, eli vaikkapa ne säännöt, mitä EU:n puitteissa tehdään, niin se, mitä on Etelä-Portugalissa tai Pohjois-Suomessa, niin ne ovat hyvin erilaisia, eli siellä voi olla jotain yhteisiä periaatteita, jotka pitää olla hyvin mietittyjä ja hyvin niin kuin pieni määrä, ja sitten siinä pitää olla sitä muuttuvaa, adaptiivista, kontekstiherkkää, eli tämmöistä tilanteeseen perustuvaa toimintaa ja puitteita, ja tämä kokonaisuus tosiaan ei selviä sillä tavalla, että on joku yksinkertaisia lakipykäliä, joiden varassa kaikki toimii. Yksi hansikas on muka sopivina kaikkiin käsiin. Niinpä. Sä puhuit sitten siitä, että
puhuit toisaalta siitä, että ei voi suunnitella liikaa, mutta puhuit myös siitä, että pitää analysoida kunnolla. Miten tunnistetaan se raja, että missä kohtaa kyse on mielekkäästä analyysistä ja missä vaiheessa menee liiaksi suunnitelmallisuudeksi? Mun mielestä ne on kaksi eri asiaa. Eli se, että suunnitellaan jotakin, on eri asia kuin että analysoidaan. Mun mielestä mitään ei voi tietyllä tavalla analysoida puhki. Eli näkisin niin, että niitä, voisi sanoa, tekijöitä, muuttujia, joita voidaan ottaa ja kannattaa ottaa mukaan, on valtava määrä. Eli vaikkapa, että jos on niin kuin 9 järjestelmää, niin sekin on vielä pieni määrä. Ja tämmöisen alla on niin kuin 1000 ja ehkä voisi sanoa miljoonia muuttujia, ja kaikki ne ihmiset, joita se koskee, on siinä sitten mukana. Eli sanotaan jo matemaattisesti, se on joku vaikkapa 1 000 000 × 1 000 000 malli, joka on niin kuin 10^15, joka tietokoneellekin vietynä ja jollakin hienolla hyvällä tavalla analysoitena, niin se menee yli nykyisten kapasiteettirajojen. Eli tämmöinen niin kuin jo sen ilmiön ymmärtäminen ja hahmottaminen, mallintaminen on yksi asia. Se sitten, että mitä sen pohjalta päätetään, niin se, että se mitä ilmeisimmin voisi tässä ajatuksen mielessä niin kuin tarkoittaa eri tilanteissa eri asiaa. Eli ei ole niin, että jos me esimerkiksi ollaan kotona väsyneitä, niin sitten me tehdään eri asiaa kuin, että jos me ollaan töissä väsyneitä, niin se ei ole sitten se toiminta, jos samanlaista, tai jos me ollaan tuolla kadulla kävellessä väsyneitä. Eli se niin kuin oma tila tai jonkun yrityksen tai valtion tila, mikä abstraktiota se otetaankaan, ja sitten se konteksti, missä ollaan, niin niiden yhdistelmä vaikuttaa siihen, mitä milloinkin on järkevää tehdä. Ja kaikki tämä kompleksisuus, joka tulee näistä tekijöistä, joita pitää sitten tarkastella. Ja me ihmiset ollaan siinä, tietyllä tavallahan me ollaan tosi hienoja olioita siinä suhteessa, että ihmisen niin kuin kykyihin selvitä maailmassa liittyy se, että me pystytään hahmottamaan tilanteita hyvin herkästi ja ymmärtämään, että mitä jossakin tilanteessa kannattaa tehdä. Varsinkin, jos me ei olla minkään niin kuin pahan tunnekuohon varassa. Eli silloin, jos joku tunnekuoho vie mukanaan vaikkapa viha, niin sitten me tyypillisesti ihmisen aivojen rakenteeseen liittyy se ominaisuus, se viha tai muu vahva tunne ohjaa päätöksenteon ja ongelmanratkaisuun kapealle uralle, jolloin tietyllä tavalla juuri tuossa äskeisessä mielessä niin kuin valitaan pieni määrä muuttujia, että nyt tässä tilanteessa täytyy paeta tai taistella tai jotain muuta tämmöisiä suoraviivaisia ratkaisuja tehdä. Ja tämä ei tietysti sitten semmoisen niin kuin viisaan ja järkevän toiminnan kannalta ole hyvä tilanne. Se on kiinnostava, kun tavallaan helposti voisi ajatella, että tieteessä tutkitaan tosi kompleksisia ilmiöitä ja arki on yksinkertaista, mutta todellisuudessa meidän arki on tosi kompleksista esimerkiksi siinä mielessä, että meidän on äärimmäisen vaikea käsitellä tieteellisesti vaikka sellaisia kysymyksiä, että pitäisikö hankkia lapsi, pitäisikö mennä naimisiin, pitäisikö lopettaa tai vaihtaa työpaikkaa tai tämän tyyppisiä kysymyksiä. Ja sitten toisaalta vaikka jossain vaiheessa meidän kyky jotenkin empiirisesti analysoida tuollaisia tilanteita kehittyisi niin paljon, että me että siinä voitaisiin ottaa syvästi huomioon, että mitkä meidän arvot ja tavoitteet on, ja antaa sen pohjalta suosituksia, niin sitten joku juttu ihmiselämässä keskeisesti tuntuu olevan myös sitä, että me voidaan tehdä virheitä ja tehdä olemassa oleva aineiston perusteella sellaisia ratkaisuja, jotka jälkeenpäin voi näyttää järjettömiltä, mutta ne jotenkin muovaa ja tekee ihmisyydestä olennaista. Se on niin, jollain tavalla samaa kategoriaa, kun sä sanoit jossain haastattelussa siitä, että vieläkään tekoäly ei tiedä, miltä tuntuu mennä kylpyyn. Eikä tule koskaan tuntemaankaan, ainakaan jos ei tehdä semmoista hybridiä, jossa on niin kuin eläviä soluja jotenkin liimattu yhteen toimivalla tavalla näihin pi-järjestelmiin. Mutta ja tuossa suhteessa se, että tiede on aika mielenkiintoisessa tienhaarassa, koska tieteen niin kuin kohteet ja toimivuus on perustunut siihen, että on pystytty fokusoimaan, kiinnittämään niin kuin tarkastelu sen huomio pieneen määrään muuttujia, jos nyt käyttää tuota sanaa tässä, eli tekijöitä, jotka voi olla siinä mukana, josta voidaan kerätä tietoja, josta voidaan selvittää, että mitä se pitää sisällä ja tehdä jotain yleistyksiä ja johtopäätöksiä.
Ja kun elämä ei ole tuollaista, niin sen takia siinä on ollut tämmöinen, voi sanoa, epäyhteensopivuus tieteellisen tiedon ja sitten ihmiselävän arjen välillä. Eli se arjen tarkastelu on ollut mahdollista vain kvalitatiivisilla, eli tämmöisillä niin kuin laadullisilla tutkimusmenetelmillä, jossa katsotaan sitten ihmisälyn ja järjen avulla, että mistä sillä on kyse. Ja sen takiahan usein sitten tieteen sisälläkin on tämmöisiä, voisiko sanoa, pieniä sotia siinä, että joku toteaa, että kaikki pitäisi mitata niillä numero niin kuin menetelmillä, ja toinen toteaa sitten siellä jollakin toisella puolella, mutta se ei ole ollut mitenkään mahdollista, ja se on sitten tämmöistä kapeuttaa sitä näkökulmaa ja ymmärrystä olennaisesti, jos ei katsota sitä asiaa kokonaisuutena. Ja nämä kaksi koulukuntaa, ne seuraa tietyllä tavalla siitä, että minkälaisia asioita tutkitaan ja katsotaan. Ja nyt ihmisarki on hyvä esimerkki semmoisesta asiasta, jonka suhteen niin kuin sen tieteellinen tutkimus onnistuu vain laadullisten menetelmien kautta tähän asti. Ja nyt tässä suhteessa ollaan tulossa niin kuin mielenkiintoiseen tilanteeseen, koska niiden muuttujien määrä, joita tarkastellaan, ei tarvitse enää olla 3 tai 10 tai 100, vaan niitä voi olla vaikka 1 000 000. Tässä suhteessa ollaan tultu sellaiseen tilanteeseen, joissa niin kuin laadullinen ja määrällinen on tulossa lähemmäksi toisiaan, ja tämmöiset humanistiset ja yhteiskuntatieteet voi tulla sellaiseen uuteen vaiheeseen, jossa niiden avulla voidaan ymmärtää sitä todellisuuden ilmiöiden rikkautta, jota siellä todellisuudessa on. Ja tähän astihan tilanne on ollut se, että siellä on paljon semmoista, miten sen nyt sanoisin, en mä halua sanoa sitä rumasti, koska sitä ei ole tarkoitus, tai ei mitenkään tarkoituksenmukaistakaan sanoa rumasti, vaan kyse on siitä, että ei ole ollut keinoja. Ja ihmisen niin kun ymmärrys on vahva ja rikas, mutta sen ymmärryksen esittämisen rajat tulee aika äkkiä vastaan. Eli jos on vaikkapa joku arkeen liittyvä ilmiö, jos nyt vaikka otetaan, vaikka tuo klassinen aihe kuin oikeudenmukaisuus, niin siitä on monet filosofit kirjoittanut jo vuosisatojen ajan. Mutta se, että jos oikeudenmukaisesti kirjoittaa vaikkapa 300 sivun kirjan, ja tällaisia kirjoja ilmestyy niin kuin kohtuullisen usein, niin näiden oikeudenmukaisuutta koskeva yhteinen ymmärrys ei kasaudu. Ja tämä on ollut sitten jopa tämmöisen ilkkumisen kohteena tuolla luonnontieteissä, kun fyysikot ja kemistit ja vastaavat, niin kun he löytävät jotakin, niin se yleistyy ja sen päälle voi taas rakentaa seuraavia asioita. Mutta jos joku filosofi sanoo jotain viisasta oikeudenmukaisuudesta, joku toinen toteaa, että tästä on kuitenkin jäänyt pois se ja se asia, ja sitten tulee taas lisää, niin siitä ei synny semmoista oikein yhteistä kokonaiskuvaa, joka sitten olisi, että no niin, nyt oikeudenmukaisuudessa on kyse tästä, piste. Semmoista pistettä ei niin kuin tässä voi asettaa, koska oikeudenmukaisuuden käsite on niin paljon monimutkaisempi kuin vaikkapa voiman käsite tai joku kemiallisen reaktioon liittyvät asiat tai vastaavat, jotka on ihan triviaaleja verrattuna tähän ihmiselämän asioihin. Sanoisitko, että keskeinen ero kovien ja pehmeiden tieteiden tutkimuskohteiden välillä on kompleksisuusaste? Joo, se, että mitkä on oikeasti vaikeita tutkimuskohteita ja mitkä on helppoja. Tähän kiinnitti huomiota jo tämmöinen suosikkini Heinz von Förster, kirjoitti muistaakseni 60- tai 70-luvulla paljonkin artikkeleita ja teoksia, mutta se yksi tämmöinen mun suosikkilause on semmoinen, jossa hän totesi, että on näitä helppoja tieteitä, kovia tieteitä, jossa tarkastellaan helppoja kohteita, ja sitten näitä pehmeitä tieteitä, jossa tarkastellaan vaikeita kohteita. Ja tämähän sen on niin helppo osoittaa, eihän siinä tarvitse paljonkaan kynää ja paperia, kun voi todeta, että tosiaan vaikkapa näiden tarkasteltavien olennaisten muuttujien määrä, jotta siitä saisi jotain irti. Tai sitten jopa yksi esimerkki on se, että jos on kyse vaikkapa psykologian tai sosiologian tutkimuksesta,
niin semmoisia tavallisia fysiikan yleistyksiä on mahdoton tehdä tai ei ole millään tavalla mielekäs tehdä, koska sen tutkimuksen tulos vaikuttaa siihen ilmiöön itseensä. Ei molekyylit muuta niin kuin toimintaansa sen perusteella, mitä niistä tieteen tekijät kirjoittaa, mutta sosiologiset tai psykologiset ilmiöt hyvinkin voimakkaasti saattavat muuttua, jos joku keksii jotain järisyttävää, joka sitten tutkijoiden pöydältä menee sanomalehtiin ja sanomalehdet niistä kirjoittaa ja sitten suuri joukko ihmisiä saa aha-elämyksiä, jotka vaikuttaa siihen ihmisten käyttäytymiseen, joka voi muuttaa sen teorian niin kuin lähtökohdat taas ihan joksikin muuksi. Eli tämä monimutkaisuus, niin siellä on näitä niin sanottuja emergenttejä, eli kehkeytyviä ilmiöitä. Tosi hieno suomennus. Mä oon miettinyt tosi paljon tuota emergenssin käsitettä. Että mikä joo, emergenssi on tärkeä käsite ja kehkeytyminen on se. Joo, sain tämän palautteen jo joltakin kuulijalta 80-luvulla pitämässäni esitelmässä, jossa vähän sillain turhautunut tai pahan tuulinen kommentoi ja tuli, että mitä te aina käytätte näitä vierasperäisiä sanoja, että täällä Suomessa on hyvä sana kehkeytyä. Okei, ota se lause uusiksi, jossa se oli se sana emergenssi ja kehkeytyminen, koska mä jäin niin tuon pauloihin, että niin niitä lauseen sisältäminen joo, mutta se, joo, eli se, että meillä on paljon niitä ilmiöitä ihmisen elämässä, ihmisyhteisöjen elämässä, jotka perustuu siihen, että siellä kehkeytyy ne asiat niin kuin tasolta toiselle. Ja sen takia esimerkiksi yhteiskunnassa poliittinen päätöksenteko ei aina ole niin helppoa kuin, niin kuin näitä päätöksentekijät, jotka joskus itsekin ajattelevat, että no, me säädetään laki, jolla tämä ilmiö tavallaan pakotetaan johonkin muotoon. Mutta kun se ei mitenkään välttämättä kuitenkaan sitten ratkaise ihmisten käyttäytymistä. Ja silloin, kun on säädetty, että vaikkapa tämä pitäisi, mä en ole tätä tutkinut, eli tämä tulee niin kuin mutkan kautta ja kuulo juttuna, mutta silläkin niin kuin taustalla, niin minusta tämä on sillä tavalla potentiaalisesti kuvaava esimerkki, vaikka se olisi tottakaan. Eli nyt mä saatan puhua mutta sanotaan näin, että tämmöisenä tarinana niin kuin rakenteena se on kuitenkin ihan toimiva. Eli se, että jos joku säätää lain, jossa rajataan tai mahdollistetaan, ettei niin kuin vuokralaisen ei joudu kärsimään siitä, että heidät irtisanottaisiin niin kuin nopeasti tai liian helposti, niin siitä voi seurata se, että niin kuin rakennuksen tai asunnon omistaja ei halua sitten ottaa ketään vuokralle, kun sitten siitä vuokralaisesta voi olla vaikea päästä tarvittaessa, jos itse tarvitsee sitä, tietysti siihen löytyy keinoja, mutta vaikkapa siinä tapauksessa, että tämä vuokralainen osoittautuu hyvin huonotapaiseksi ja rikkoo sitä asuntoa, niin silloin tämä nimenomaan tässä se kehkeytyvä ilmiö on se, että kun sanotaan, että suojellaan vuokralaisia, niin siitä voisi seurata se, että vuokralaisten ikävä juttu, että vuokralainen ei saakaan enää sitä asuntoa. Hmm. Eli, mutta tämä nyt on tämmöinen niin kuin hypoteettinen esimerkki, mutta nähdäkseni yhteiskunta ja maailma on täynnä tämmöisiä asioita, joissa pyrkimys yhteen suuntaan tuottaakin itse asiassa vastavoiman kautta niin kuin jotakin, joka emergentisti sitten toteutuukin ihan muuna kuin mitä olisi toivottu. Ja sen takia näiden vaikkapa poliittisten päättäjien työn niin kuin sisältö ei ole mitenkään triviaalia, että vaikka olisi kuinka hyvällä tarkoituksella liikkeellä, niin se mitä yrittää saada aikaan, niin ei välttämättä toimi ollenkaan. Ja tässä suhteessa nyt varmaan niin kuin ajankohtaisia asioita on vaikkapa niin kuin terveydenhuollon niin kuin siihen liittyvät uudistukset ja vastaavat. Ja yksi niin kuin huolestuttava aihe nähdäkseni on kilpailuttaminen. Eli ajatellaan, että se olisi joku tämmöinen niin kuin on magic bullet, jolla ratkaistaan kaikki, mutta sanoisin, että se on hyvin ilmeistä. Samalla tavalla kun kommunismi ei toimi, niin kilpailuttaminen ei toimi niin kuin monestakin syystä muuta kuin jossakin tietyissä tilanteissa on hyvä asia. Eli vähän mitä mainitsit tämän 9 erilaisen toimintatavan yhdistelmä, niin tämä, että riippuen kontekstista ja siitä, mistä on kyse ja minkälaiset ihmiset on kyseessä, niin se vaikuttaa siihen ratkaisuun. Tekee mieli kysyä myös siitä, että kun puhutaan siitä
tavallaan ilmiöiden systemaattisen analysoinnin, eli sen, mihin esimerkiksi tieteellä pyritään, sen roolista tavallisten ihmisten elämässä, niin minkä verran voi susta edellyttää sitä, että ihmiset tekee valintoja pohjaten johonkin tutkimusnäyttöön, niin kuin VS, että tehdään valintoja jotenkin semmoisella niin kuin jollain maalaisjärjellä tai muulla. Esimerkiksi terveyteen liittyvät kysymykset ja muut tuollaiset. Kun se tieto on niin kompleksista, totta kai meillä on asiantuntijoita, joilta voi kysyä asioita, mutta sitten kun eri asiantuntijatkin voi olla eri mieltä. Kyllä mä pitäisin vapautta ainakin tästä nyt suomalaisista ja länsimaisista näkökulmasta hyvin tärkeänä arvona. Eli jokainen saa tehdä sellaisia ratkaisuja ja sellaisella tavalla, jonka kokee oikeana ja itselleen hyvin toimivana. Et sitten voi olla tietysti, kun siinä on sellaisia kysymyksiä, joita ei voi ulkopuolelta kukaan määritellä, esimerkiksi riskitaso. Hmm. Että jos tykkää siitä, että kokee huikeita adrenaliinihuippuja jossakin kiipeillessään tuolla jollain korkeilla vuorilla, niin miksi kieltää siitä, todeten vaan, että tuo nyt on semmoista, että tuossa on niin suuri kuolemavaara, että semmoista tulee riski yhteiskunnalle, kun joudut sitten ehkä sairaalaan niin, että siitä tulee kallista. Mutta se olisi minusta aika vaarallista ajattelua kieltää ihmisiltä tämmöisiä asioita. Ja toisaalta joku ihminen, joka ei semmoista halua tehdä, niin ei myöskään pitäisi pakottaa semmoiseen, onko sitten kyse yhteiskunnallisesta tai jostain tämmöisestä sosiaalisesta rakenteesta. Eli mä näkisin muun muassa, että koulussa koululaiset luultavasti vielä tai ainakin silloin aikoinaan näki paljon sitä ilmiötä, että ihmisiltä odotetaan tietynlaista käyttäytymistä, jotta saisi kuulua siihen ryhmään. Ja silloin ja sehän on yksinkertaisesti vaan väärin, jos nyt näin sanoisi, jos joku tämmöinen niin kuin oikean ja väärän välistä suhdetta tarkastellaan, niin se, että pakotetaan ihminen vaikkapa siihen yhteisön kuulumisen niin kuin perusteluna tekemään jotakin, että sun täytyy hypätä nyt tuonne ja ottaa tämä riski tai jotain benchihyppy tehdä, vaikka se tuottaisi suurin piirtein niin kuin kuoleman kokemuksen siinä, niin tämmöistähän ei saa eikä pidä tehdä. Eli kaikki semmoinen niin kuin pakottaminen johonkin muottiin on nähdäkseni semmoinen, uskaltaisin väittää, että se olisi hyvä moraalinen normi. Niin tuollainen riskiorientoituneisuus on varmaan aika paljon johonkin temperamenttiin, synnynnäiseen temperamenttiin Niinpä. Liittyvä juttu, että sitä voi olla tosi vaikea käsittää edes, että jos joku kokee täysin toisin riskin kuin miten itse kokee sen. Niinpä, ja sen takia sitten, jos joku sanoo, että pitää tehdä näin tai noin, niin silloin mikä tahansa tuommoinen niin kuin päätös tavalla tai toisella niin on väärä. Jopa tupakointi, jota mä itse vihaan, koska mun isäni poltti ketjupolttajana niin kuin sodasta lähtien jopa 2 askia päivässä, niin mä onneksi hänen tuberkuloosidiagnoosi yhteydessä hän lopetti ja antoi mulle hyvän mallin ja mä oon aina vihannut sitä myös sitä hajua ja mä oon hyvin tyytyväinen, että ravintoloissa ja muualla ei saa polttaa. Tuen samoin. Mutta mä en niin kuin silti, jos on tupakoiva ystävä tai muuta, niin en mä nyt rupea saarnaamaan, että sun pitäisi lopettaa tai muuta, koska mä taas tiedän psykologisesti, että ei siitä ole luultavasti kuin haittaa. Että mä voin niin ehdottaa, kannustaa tai jotain muuta tämmöistä näin ja todeta, että mä itse en siitä pidä, mutta että en mä nyt voi tehdä päätöksiä toisten puolesta muuta kuin ehkä just demokraattisesti sitten voidaan todeta, että se on kuitenkin sen verran niin kuin huonoa toimintaa myös toisten ihmisten terveyden kannalta. Mutta se, että ottaa riskejä oman terveyden suhteen, niin jokainen on siitä vastuussa. Tähän liittyen aika kiinnostava kysymys, jota mä oon pohtinut. Onko sarjoittainen päänsärky tuttu sairaus? Ei sillä tavalla niin kuin henkilökohtaisesti tai kenenkään lähitutun kautta. Joo, kyseessähän on siis yksi kivuliaimmista sairauksista, joita ihmisen on mahdollista kokea. Ja tähän niin kuin, se on tieteellinen kysymys, jota mä oon pohtinut paljon, kun on merkittävä osa potilaista, jotka sairastaa sarjoittaista päänsärkyä ja heille mikään käypähoitosuositusten mukainen hoitomenetelmä ei yksinkertaisesti pure siihen sairaalta. Ja kyse on niin kuin sellaisista sairauskohtauksista, se kipu on sitä luokkaa, että ihminen ei pysty tekemään mitään niin kuin muuta kuin vaan yrittää kestää sitä kipua. Ja sitten on niin kuin
suhteellisen paljon sellaista anekdotaalista aineistoa, jonka mukaan niin kuin tietyt tryptamiinimolekyylit, esimerkiksi psilosybiin ja LSD auttaa. Tai, ja nämä, niin kuin tästä ei ole minkäänlaista kliinistä tutkimusaineistoa tällä hetkellä, mutta että sitä anekdotaalista dataa on aika paljon siitä, että monet sanoo, että ne sairauskohtaukset on katkenut kokonaan niin kuin näiden molekyylien avulla, niin se on kiehtova kysymys, että miten tieteellisesti suhtautuu sellaiseen näyttöön, että tavallaan että se ei ole systemaattisesti tuotettua ja että tieteellisesti voidaan sanoa vaan, niin kuin, että tämä on mielenkiintoista ja tätä pitäisi tutkia lisää. Ja sitten toisaalta, miten esimerkiksi lääkärin etiikan lähtökohdista suhtautuu tilanteeseen, jossa on niin kuin valtavasti ihmisiä, joista niin kuin tilastollisesti osa tappaa itsensä sen sairauden kivuliaisuuden vuoksi. Ja niin kuin, että on todennäköisiä syitä olettaa, että joku tällainen ei tällä hetkellä hyväksytty ja itse asiassa tällä hetkellä laiton hoitokeino toimii. Joo, tuo on hyvin tärkeä esimerkki. Ja mä näkisin, että se on vastuutonta olla tekemättä niin kuin räätälöityä hoitoa. Eli kaikki, mikä toimii, niin pitäisi olla käytössä, mutta tietysti hyvin vastuullisella ja jollakin tavalla valvotulla tavalla, että joku, jolle se tuottaa aivan niin kuin olennaisen vapautuksen kärsimyksestä, niin pitäisi pystyä tuota hoitamaan, mutta toisaalta se ei sitten pitäisi tarkoittaa sitä, että jokainen, joka haluaa niin kuin vapautuksen elämän tuskista, niin kuin, joka on sekin kyllä valitettava ilmiö, koska tokihan niin kuin huumeiden käytössä on se elementti alkoholissakin, että eihän se sitten enää ole tarpeen, kun elämä on tarpeeksi hyvässä puitteissa. Eli sehän on semmoista niin kuin pakenemista elämästä huumeiden ja tuota, alkoholin käyttöä. Eli en mä ole kokenut enää nyt viimeisen 3 vuoden aikana minkäänlaista tarvetta itse alkoholiin, koska elämä on nyt tämän syöpäsairauden kautta näyttäytynyt niin hienolta ja arvokkaalta, että miksi hämärtää sitä kokemusta elämästä. Eli se on niin kuin yksi näkökulma, mutta se on siis siinä mielessä surullista, että ihmiset joutuu käyttämään alkoholia tai huumeita. Ne on nyt aika rinnastettavia asioita. Jotkuhan on todennut, että pitäisi pikemminkin kieltää alkoholia ja ottaa huumeet käyttöön. Mutta toki siellä, no joo, siellä on niin kuin monimutkaisia niin kuin tämmöisiä taloudellisia ja tuota, yhteiskunnallisia kysymyksiä, mutta just tuossa mielessä niin semmoinen kategorisuus, että joku on pahaa tai joku on hyvää, niin maailmassa on aika vähän semmoisia asioita, jotka voi ihan kategorisesti heittää jonnekin. Ja paljon tästä meidän elämästä ja yhteiselosta maailmassa perustuu semmoiseen niin kuin kategoriseen ajatteluun ja se on nähdäkseni se yksi tärkeimpiä asioita, jotka pitäisi tässä nyt sitten tulevina vuosisatoina ihmiskunnan tuota selvittää itselleen, että se, että jos joku väittää jonkun väitelauseen, että joku jotakin, että kaikki juutalaiset on pahoja tai kaikki kapitalistit on pahoja tai kaikki kommunistit on pahoja tai ihan mikä tahansa huumeiden käyttäjät on jotakin, jota täytyy inhota tai jotain muuta, niin nämä kaikki on semmoisia yleistyksiä, jotka se yleistys on se paha asia. Eli kaikkiin suurimpaan osaan erilaisia ilmiöitä löytyy sitten vastaesimerkkejä, milloin se itse asiassa jopa pahaksi katsottu muuttuu hyväksi. Hmm. Eli tässä mielessä niin kuin tuo on minusta sellainen asia, jossa ehdottomasti pitäisi olla sellaista rauhallista keskustelua ja avointa, ettei oteta kategorista kantaa, että tuo nyt ei kerta kaikkiaan ole mahdollista. Nyt on niin just lääketieteen näkökulmasta todella hankala, että vaikka olisi perustelut syyt olettaa, että joku tietty hoitomuoto toimii, niin miten sä lääkärinä voit tehdä, kun sä tiedät, että sä voit menettää vaikka sun lääkärin luvat, jos sä niin kun määräät jotain sellaista hoitomuotoa, jolle ei ole toistaiseksi mitään hyväksyttyä. Ja tuossa mielessä niin kun se toiminnan säännönmukaisuus ja todellisuuden äärimmäinen kompleksisuus ei oikein tule hyvin toimeen keskenään. Mm. Eli lääketieteessä ja terveydenhuollossa on vielä paljon kehitettävää tuossa suhteessa. Että se on parempi se nykyinen järjestelmä kuin täysin semmoinen kaoottinenkaan tilanne, mutta sitten semmoinen täysin kaavoihin kangistettu tilanne on niin kuin Neuvostoliiton suunnitelmataloutta ja yhtä huonoa siinä mielessä, että tämä on vähän kovasti sanottu ja mä oon saanut hirveän paljon hyötyä niin kuin lääketieteestä ja elämänekin voi sanoa niin kuin nyt sitten pelastettu, mutta sekin perustuu siihen, että on erikoistumista, on erilaisia mielipiteitä
ja kaikkialla muualla kuin silloin, kun mä oon leikkauspöydällä niin kuin tajuttomana, niin mä oon aina lähtenyt siitä, että mä oon täysin vastuussa siitä, miten mua hoidetaan ja miten mä itseäni hoidan. Eli se, että juonko mä nyt pullollisen vodkaa vai kolme lasia vihreää teetä, johon siihenkin liittyy omaa maksatoksisuutta ja muuta vastaavaa. Ne on niin monimutkaisia asioita, että silloin kun tutkijana saa sen niin kuin avoisan tilanteen, että voi vähän arvioida niiden 10 tai 20 lääkärin ja muun asiantuntijan kommentteja ja tehdä sieltä omat ratkaisunsa, miten elää, niin tämä on niin kuin siinä mielessä oikein hyvä itsellä, niin kuin koen sen hyvänä tilanteena, ettei ole ketään loppujen lopuksi, vaikka virallisestikin olisikin joku hoitava lääkäri, niin ei se hoitava lääkäri silti niin kuin valitse, että mitä pillereitä mä minäkin päivänä, kuinka paljon otan, että kyllä ne kaikki on niin kuin itse mietittyjä ratkaisuja. Niin parhaimmillaan voi ehkä ajatella, että se, että me ymmärretään paremmin vaikka lääketieteeseen liittyviä rajoituksia, niin voi auttaa meitä hyödyntämään myös enemmän lääketiedettä silloin, kun me tiedetään, että mitä sillä pystytään tekemään ja mitä ei. Niin, se äärellisyys tässä. Mä sanoisin, että se nöyryys sekä asiantuntijoiden että maallikoiden, että niin kuin täällä maan matosina kulkevien ihmisten joukossa, ettei niin kuin, ei kukaan ymmärrä sitä kokonaisuutta täysin, eikä voi ymmärtää. Se kompleksisuus menee yli sen aivojen kapasiteetin, mitä meille on suotu. Intuitiivinen järjestelmä, tämä alitajuinen järjestelmä osaa vähän enemmän kuin tämä rationaalinen kielellinen järjestelmä, johon ei siis kannata luottaa kokonaisuutena. Siinä on jopa Nobelin palkinnon tasoista harhaoppisuutta, jos tästä sanoisi hieman, että se, että ihmisen intuitiivinen mieli kapasiteetiltaan on vahvempi ongelmanratkaisussa kuin tämä rationaalinen mieli. Ja sen takia tässä on niin kuin tämmöisiä mielenkiintoisia hankaluuksia, että jos me voitaisiin aivojemme toimintakapasiteetin ja kokemuksen sisältö voitaisiin jakaa miljoonien ihmisten kesken, niin näiden neuroverkkojen ymmärryksen kokonaisuus tuottaisi taas paljon niin kuin rikkaamman ja toimivamman kuvan kokonaisuudesta kuin mitä me voidaan kielellisesti välittää toisillemme. Siinä on, se on kovin kapea kanava, mutta kun me ollaan rajattuja siinä mielessä, että meillä on vain tämä keino, eli tämä kielellinen kanava, niin sen kanssa on sitten elettävä. Jos palataan, vaikka tässä tavallaan tuntuu, että ollaan niin kuin sivuttukin rauhankoneeseen liittyviä teemoja aika paljon, niin jos palataan vielä niin kuin toki spesifisesti rauhankoneeseen. Miten sä kuvailisit, onko rauhankonetta mahdollista kuvata vaikka sillä tavalla, että 5-vuotias voisi ymmärtää perusperiaatteen, että mistä siinä on kyse? No, mä olen kiitollinen siitä, että kun tämä oli haastattelussa esillä, olisiko se ollut tämän Helsingin Sanomien haastattelun tai sitten itse asiassa kuultuna haastattelun jälkeen, niin tuli nyt mun nimi muisti, mutta pietarsaarlainen opettaja oli sitten sopinut oppilaidensa kanssa ja he olivat tehneet tästä rauhankonekonseptista sitten niin kuin omia versioitaan. Ja nyt mun täytyy sanoa, että mä en ihan muista luokka-astetta, mutta sanotaan, että siellä 10 ja 15 ikävuoden välillä. Mutta kysehän on asiasta, joka voi jostakin näkökulmasta olla yksinkertainen ja toisesta näkökulmasta olla taas monimutkainen edes itselle tai aikuisellekaan selittää. Eli kun siinä on paljon sitä, että lähtökohtana on tämä emergenssin hyödyntäminen, eli ei se, että nyt A:sta seuraa B ja B:stä seuraa C ja sitten se on maailmanrauha, vaan se, että kun miljoonat ihmiset ja sitten miljardit ihmiset käyttää eri aloilla erilaisia applikaatioita, jotka muistuttaa sitten siitä, että onkin tässä tilanteessa voisi rauhoittua tai tuossa voi ymmärtää paremmin jotain muuta ihmistä. Tai sitten, että järjestetään niin kuin demokratiassa ja tämmöisissä talousjärjestelmissä asioita uudella tavalla, niin siellä on paljon tämmöisiä palasia. Ja se on myös avoin, eli ajatus on se, että ei mä nyt ole mikään maailman niin kuin laidalla siinä, että mä tietäisin kaiken, vaan tietysti se on niin kuin tervetullutta kaikki sitten siihen lisäksi tuleva ja näiden yksityiskohtien ja puitteiden ja toteuttamisen maailma. Et sen takia se on ajatus enemmänkin siitä, mikä toteutuikin, että kun
lausuin ääneen tämän sanan rauhankone, niin jotenkin se kummasti lähti liikkeelle jo melkein sillä sanaparilla. Et sitten ihmiset jotenkin tajusivat, että ahaa, niin itse asiassa tässä onkin jotakin. Ja useat ihmiset innostuivat ja sitten jonkun verran on nähnyt vain semmoisia niin otsikkotasolta, koska kirja ei vielä ollut olemassakaan, että eihän tuo voi toimia. Ja totta kai se ensimmäinenkin reaktio oli, että joo, että olisihan tuo kiva, mutta tosiaan eihän se ole mahdollista. Mm. Mutta sitten kun asia rupesi miettimään, niin totesi, että hetkinen, hip hurraa, että tässä voisikin olla pointti. Mm. Että se ei tapahdu ihan sukupolvessa tai kahdessa, koska siinä on kaikkia tämmöisiä hidasteita, jotka liittyy siihen, että tämä nykyinen järjestelmä on kuitenkin vielä aika rajattu muun muassa demokraattisuuden näkökulmasta, että edustuksellinen demokratia on vielä aika rajattu. Tuossa ei tuli sanottua, jos sanotaan vähän nuorisokielellä, niin kökkö. Mm. Eli se, että joku voidaan lahjoa ja jotain muuta, niin eihän se ole mitenkään optimaalista, että joku voidaan lahjoa jotain niin kuin päätöksentekoa koskien. Mitäs se semmoinen on, jos joku, joka saa päättää miljoona ihmisen asiasta, että se voidaan lahjoa jollakin määrällä rahaa, vaikka tekemään jotain suurimmalle osalle huonoja päätöksiä. Mm. Ei se ole niin kuin pitkällä tähtäimellä oikea tapa toimia. Ja sä oot puhunut siitä, että ikään kuin povannut sitä, että joku rauhankoneen tyyppinen, miksi sitä voisi kutsua ilmiö tai mä en löydä sitä sanaa, mikä kuvailisi sitä, että mistä, koska rauhankone selvästikään ei ole vain yksittäinen ongelma, mutta että se tulee korvaamaan edustuksellisen demokratian. Millä se kuvailisi? Mikä rauhankone on? Se ei ole ilmiö, mutta niin se on semmoinen niin kuin toimintaperiaate. Niin, paremminkin niin, joo. Siis toimintaperiaate ja sitten sitä tukemaan voidaan rakentaa ja ehkä voi sanoa jossakin mielessä myös on jo olemassa joitakin välineitä, tietoteknisiä välineitä. Mutta rauhankonekokonaisuus tai kun kyse ei ole siitä, että olisi yksi järjestelmä, joka olisi sitten kaikilla taskussa tai pöydällä tai jossakin, vaan siellä on paljon näitä erilaisia elementtejä, joita sitten mitä ilmeisimmin niin kuin tulevat sukupolvet voi vielä sitten jalostaa eteenpäin. Onko rauhankone lähestymistapa? Se on lähestymistapa. Se on hyvä sana esimerkiksi tässä näin. Että samalla tavalla kuin kehkeytyminen on tässä ollut hyvä sana, niin lähestymistapa on hyvä tapa kuvata sitä. Että se on, niin voi sanoa, asenne. Että harvahan pystyy kontribuoimaan, niin kuin olemaan mukana tämmöisten järjestelmien ohjelmoinnissa. Mutta ohjelmointi on monissa asioissa, se on oikeastaan se loppuvaihe. Ja sitä ennen on paljon, voisiko sanoa, funtsimista. Eli että mietitään, mitä olisi hyvä olla, mitä siinä pitää olla mukana, miten sen pitää, niin kuin, miten ne suuntalinjat ja puitteet on. Niin tämä on se, mistä se rauhankone niin kuin kokonaisuutena. Eli rauhan koneisto olisi ehkä jo vähän parempi se ydinsana, mutta se vaan nyt sitten tarttui, kun se tuli näin yksinkertaisesti todettua. Se voi tietyllä tavalla olla ihan tehokaskin, että se on provosoivaa, koska rauhan kone kuulostaa niin yksinkertaiselta, että se ei mitenkään voi olla mahdollista. Mutta sitten se saattaa herättää keskustelua itsessäänkin, että ihmiset väärin tulkitsee sen ja sitä pääsee ehkä oikomaan, että mistä tässä on kyse. Kyllä. Ja se juuri se, että se herättää keskustelua, tuntuu olevan se tärkeä asia. Ja se on ollut hätkähdyttävää tosiaan tämä keskustelun herääminen, että tosiaan niin kuin suomalaislähtöiset toimittajat, mutta jotka on sitten Arabiemiraatteihin tai tuonne Saksaan tai niin kuin ulkomaille tehneet juttuja. Ja nyt sitten tosiaan Hollannistakin tuli toimittajahan erikseen sitten haastattelemaan tästä asiasta. Että nyt luottavainen siihen, että tämä niin kuin herättää kiinnostusta, jolla olisi taas tätä kehkeyttävää vaikutusta maailmaan, kun tämä nyt varmaan hyvin suuri osa maailman ihmisistä on lopen kyllästyneitä tähän riehumiseen ja siihen, että joku voi tiputtaa pahimmillaan jonkun ydinpommin niskaan, niin eihän siinä mitään järkeä ole. Mm. Ei sekä järjen että tunteiden tasolla, niin sehän on ihan yhtä hulluutta. Eli se on mielisairauden muoto.
sota jossain mielessä. Mä oon miettinyt sitä kysymystä, että mikä synnyttää sellaisia yksilöitä, jotka ei halua palvella yhteistä hyvää. No tietysti monet sellaiset vaikka fanaatikot, jotka päätyy tekemään kammottavia tekoja, niin ajattelee palvelevansa jotain yhteistä hyvää, mutta että kuitenkin meillä on käytännössä yhteiskunta, jossa on monia sellaisia yksilöitä, jotka ei vaan koe mitään sisäistä drivea ikään kuin siihen, että he tekisivät jotain semmoista, jolla olisi jotain kauaskantoisempia positiivisia vaikutuksia. Ja tuntuu vaikealta nähdä, että se olisi niiden yksilöiden vika, koska ei yksilöt valitse omia elämäntarinoita eikä niitä puitteita, jotka muovaa heidät yksilöinä. Eli tavallaan, että viallisten yksilöiden, että se on yhteisön vika, että syntyy viallisia, siinä mielessä viallisia yksilöitä, että esimerkiksi ei koe mitään merkityksellisyyttä omassa elämässään tai elämä tuntuu vaan täysin väärältä. Joo, sillä on valmis tekemään hyvin niin kuin karmeita tekoja siltä pohjalta. Kyllä, ja tuo on aivan äärettömän tärkeä kysymys, koska niin kuin meillä länsimaissa helposti ajatellaan niin, että me olemme itse vastuussa kaikista tekemisistämme. Ja siitä on tiettyjä etuja, on kulttuureja, joissa jopa ajatellaan, että jotain pahoja tekevät ovat niin kuin noiduttuja ja sitten heistä jotenkin häädetään niitä pahoja henkiä pois. No tästä länsimaisesta tieteellisestä näkökulmasta sitä helposti pidetään niin kuin huuhaana tai jotenkin huonona asiana, mutta tässä on nyt yksi tärkeä pointti ja se on se, että se mitä joku asia on ja se miten sitä kuvataan tai miten se niin kuin nostetaan esille, niin on oikeastaan kaksi eri asiaa. Eli nyt kuoleman niin kuin rajan lähellä mä oon joutunut aika paljon kuitenkin tai päätynyt miettimään niin kuin ihan uskontoonkin liittyviä kysymyksiä. Ja jotenkin tullut siihen tulokseen, että tämä merkitysneuvottelu on itse asiassa voi olla hyvinkin tärkeä asia sielläkin. Eli se, että mihin me uskotaan ja mitä me kutsutaan miksikin ja ne sanat, mitä käytetään, niin ne ei ole ensinnäkään kovin jaettuja ja mitä jollakin tarkoitetaan, niin vaikkapa verrattuna siihen oikeudenmukaisuuteen, että mitä tarkoitetaan vaikkapa jollain peruskäsitteillä uskonnossa, niin ei ne olekaan semmoisia asioita, jotka voisi jotenkin kirjallisesti niin kuin määrittää helposti yksikäsitteisesti, vaan se on äärimmäisen kompleksinen ilmiö. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se ensinnäkin alleviivaa edelleenkin sitä nöyryyttä, eli semmoinen niin kuin toisten niskaan käyminen sillä tavalla, että minä olen oikeassa ja sinä olet väärässä, niin se näyttäytyy moraalittomana toimintana. Eli sitä mä jotenkin allekirjoittaisin, uskaltaisin siitä pitää kiinni, niin kuin voisiko sanoa loppuun saakka, että kategorisuus on niin kuin isompi synti, jos näin sanoisi, kuin juuri mikään muu. Eli se, että me sijoitetaan ihmiset, tekemiset, maailman ilmiöt liian helposti sen toimintatavan helppouden tai toiminnallisen kätevyyden takia sitä tehdään sitten liian helposti. Eli siinä mielessä nyt jos mennään uskontoihin, niin zen-buddhalaisuus nyt ei ole siltä osin edes uskonto, vaan sehän on tämmöinen filosofinen, epistemologinen, tietoteoreettinen näkökulma siihen, että kaikki väittää, kaikki sanallisuus on itse asiassa vähän niin kuin feikkiä. Eli se, että ihminen, ei-ihminen, tämmöiset jaottelut on tietysti voi olla kohtuullisen selkeitä, mutta meillä on paljon semmoisia asioita, joissa se rajaviiva vedetään liian yksioikoisesti. Ja tämä yksioikoisuus tuottaa pahaa maailmaa ihan, voisiko sanoa, määritelmällisesti. Mä oon nautiskellut sellaista käsitettä tai ilmaisua kuin nebulous and patterned, että ilmiöt on nebulous and patterned. Esimerkiksi jos miettii nyt, kun meidän geeniteknologia kehittyy, niin me voidaan oikeasti alkaa luomaan jotain, sanotaan, ihminen simpanssihybridejä, joka tekee vaan selkeämmäksi sen, että vaikka on sanottavissa, että on pattern, eli meillä on selvästi
olentoja, jotka on ihmisiä ja selvästi olentoja, jotka on simpansseja, mutta sitten kun meillä alkaa olla jotain, jotka on siltä väliltä, niin se rikkoo tavallaan sitä, että miten yksiulotteisena me voidaan olettaa tai pitää maailmaa. Niinpä. Ja tuo on ihan hirveän selkeästi tullut esiin tekoälytutkimuksessa. Eli siellähän oli vahvasti esille, esimerkiksi 80-luvulla tehtiin näitä niin sanottuja asiantuntijajärjestelmiä, joiden toteuttaminen perustui sääntöihin ajatuksena se, että joku asiantuntija, vaikkapa lääkäri, voi tulla haastatelluksi jonkun sairauden niin kuin veritaudit suhteen ja häneltä kysytään, että nyt kun on tämmöinen ja tämmöinen tapaus, niin mitä teet? Ja sitten siellä niin kuin kirjattiin sääntöjä ja jos nyt vähän suorasukaisesti totean, niin se epäonnistui surkeasti. Eli ihminen ei pysty kuvaamaan sääntömuodossa omaa asiantuntemustaan silloin, kun se asiantuntemus on tarpeeksi syvällistä. Ja se syvällisyys tulee siitä, että on tätä patterned, eli niin kuin hahmon tunnistuskykyä. Eli se, että meillä on todellisuutta koskevia hahmoja ja joiden sanallistaminen ja symboliseksi tekeminen on huomattavan ei-triviaali hankala prosessi, jonka me ihmiset tehdään hyvin, mutta koneelle se on ollut suuri haaste pitkään. Ja vasta nyt aletaan niin kuin suuressa mittakaavassa pystyä tunnistamaan ihmisen kasvoja ja muita tämmöisiä asioita. Suomessahan niin kuin, nykyinen akateemikko, akatemiaprofessori Teuvo Kohonen teki tätä tutkimusta jo 70-luvulla ja kirjoitti hyvin vaikutusvaltaisia kirjoja muun muassa näihin asioihin liittyen. Eli siinä mielessä Suomessa on oltu niin kuin edelläkävijöitä tässä asiassa. Mutta tosiaan se ei ole siirtynyt käytäntöön muuta kuin sitten ehkä näiden amerikkalaisten firmojen kautta, jotka ovat erityisesti havainneet sen, että tästähän onkin kovasti käytännöllistä hyötyä. Ja vielä siinäkin asiassa nämä Applet ja muut on vielä kovasti puolitiessä. Ja se amerikkalaisen yhteiskunnan ja ajattelun suuri tragedia on se luokittelutarve. Eli se, että Itämaissa ja mitä Suomessakin ollaan onneksi vähän niin kuin siinä itämaisen ajattelun äärellä ja osataan vähän niin kuin sillä tavalla, ei nyt niin kuin virallisesti, mutta käytännössä suomalainen osaa paremmin kuin amerikkalainen tätä asiaa, joka tarkoittaa sitä, että me hahmotetaan asioita hahmoina eikä luokkina paremmin kuin mitä esimerkiksi USA:ssa noin usein tapahtuu. Tämäkin on yleistys, joka ei tietysti pidä paikkaansa kuin vain jossakin suhteessa, mutta se, että pitkään amerikkalaisten jopa teknologisten ratkaisujen luonne on ollut sellainen, että haetaan jotain luokkia, joihin asiat pitää asettaa. Ja kun todellisuus on sillä tavalla, mihin sä viittasit just äsken. Sitä sanaa muuten, miten sanot? Nebulous. Nebulous. Sitä mä en ole koskaan itse asiassa kunnolla törmännyt. Joo, siis niin kuin yksi suomennos, mikä mulle tuli mieleen, oli niin kuin hälveä. Mutta, hälveä, kuulostaa kivalta. Mutta siis semmoinen niin kuin hämärä, epämääräinen on sillä tavalla, kun se nebulous viittaa tähtisumuun. Niin, että tähtisumu on semmoinen vähän epämääräinen. Joo, ja epämääräinen on turhan negatiivinen sama niin, sana niin kuin Lotfitsadehin sumeat järjestelmät ja sumea logiikka, jos se sumea kuulostaa semmoiselta liian epämääräiseltä, kun siinä on kyse kielen ja todellisuuden monimutkaisuuden tarkasta kuvaamisesta. Eli sumen logiikka on niin kuin tavallaan parempaa logiikkaa kuin perinteinen logiikka, jossa on ajateltu, että on vain kaksi totuusarvoa. Mutta väittämättä silti sitä, etteikö siihenkin lähestymistapaan liity tiettyjä ongelmia, josta on sitä taitettu pestejä, nämä todennäköisyyslaskenta ja muuta on tullut siihen osittain tilalle. Ja siinä maailmassa taas sitten todellisuuden luonne ja todellisuutta koskeva päättely on kaksi eri asiaa ja se, miten todellisuutta kuvataan ja muuta, että siellä mä sanoisin, että sielläkin jonkunlaiset rauhankoneet olisi paikallaan, kun siellä niin kuin yritetään väittää, että nuo on väärässä ja me ollaan oikeassa, kun heidät kaikki pannaan yhteen ja heidän tuloksensa pannaan yhteen, niin sieltä tulee taas sitten jotain parempaa kuin kukaan pystyy yksinään tekemään. Tästä tulee mieleen, mä oon miettinyt sitä, että mikä tekee hyvästä fiktiosta puhuttelevaa. Miksi hyvä fiktio tuntuu siltä, että se kertoo oikeasti
elämästä ehkä paremmin kuin joku niin kuin tietokirjallisuus tai vastaava. Ja mä ounastelen, että siellä on justiin niin kuin, tämä pattern-sana on mun mielestä vaikea, se ei niin kuin käänny suomeksi niin helposti, mutta se on ihan käytetty sana, sana hahmo. Se ei ole vähän eri asia. Ja se pattern on niin kuin tavallaan monitulkintaisempi tai moniulotteisempi käsite. Mutta että mä oletan, että niin kuin hyvässä fiktiossa on jotain rakenteellista tai hahmollista samankaltaisuutta niin kuin niiden tarinoiden kanssa, joilla me jäsennetään meidän arkielämää. Kyllä. Ja mä mietin, että ehkä joskus tulevaisuudessa, niin esimerkiksi justiin, kun on jotain tieteenalan sisäisiä kiistoja siitä, että kuka on oikeassa ja kuka väärässä, niin kuin monesti niissä saattaa olla kyse siitä, että justiin että ollaan tämän rauhankoneen teeman äärellä, että tavat puhua tai käytetyt niin kuin käsitekartastot on hieman erilaisia, mutta sitten jos havainnoitaisiin niin kuin ihan vain kielellisesti niitä struktuureita, joilla asioista puhutaan, niin saatettaisiin huomata, että siellä on samankaltaisuutta, jota ei tavoiteta sen takia, koska ne käytetyt käsitteet on erilaisia. Kyllä, ja kun siihen liittyy se ikävä ominaisuus tässä maailmassa, että tieteelle annetaan aivan liian vähän rahaa, minkä mä tässä voin sanoa julkisesti. Tai, kaiken maailman dosenteille. Niin, kaiken maailman dosenteille niin kuin 10 kertaa enemmän niitä dosentteja ja muita tekijöitä, koska mä silti väittäisin, että tiede ja taide on ne tärkeimmät investoinnit, mitä maailmassa voi maailman hyväksi tehdä. Hmm. Eli tietysti tieteentekijänä, mutta taiteen harrastajana niin kuin, näin niiden molempien arvon hyvin kirkkaana. Ja tieteen arvosta voin puhua paljonkin, joka liittyy siihen, että se maailman ymmärtäminen ja se mahdollisuus rakentaa maailmaa paremmin, niin siitä seuraa niin paljon hyvää, että ne summat, mitä siihen laitetaan, on jopa naurettavia, että jos joku valittaa, että menee liikaa rahaa, niin se on kyllä niin kuin ihan tosiaan, niin kuin, en nyt sano mitään sanaa, koska mä yritän välttää mitään negatiivista tai se ei kuulu tapoihini. Hyvin, niin sanotusti hyvin koulutetut ihmiset kasvatetut ihmiset ei hirveästi kiroile, vaikka joskus vähän ehkä saataisiin tehdä mielikin. Mutta tässä suhteessa tosiaankin yksi emeritusprofessorikollegani jossain yhteydessä totesi asian, jota mä en ole tarkkaan tarkistanut, mutta suuruusluokka on oikea, eli että Suomen yliopistojen budjetti, kaikki yliopistot yhteensä, on samaa suuruusluokkaa kuin hän sanoi vähän sillain halveksien, että suurimman makkaratehtaan liikevaihto. Ehkä ihan sen yhden tehtaan, mutta ehkäpä sitten Suomen suurimman tämmöisen makkaroita tekevän yrityksen liikevaihto. Eli että kummasta me saadaan enemmän todellista ja pysyvää hyötyä, kaikista yliopistoista vai yhdestä makkaratehtaasta. Mm. Että sen yhden makkaratehtaan voisi lopettaa vähän niin kuin semmoiset huutavaa niin kuin vastalausetta tulisi, mutta se niin kuin mitä hyötyä siitä on. Ja eihän siitä parhaalle jalkapalloilijalle tai muulle maksettavista miljoonista ole mitään hyötyä sinänsä muuta kuin se ilo, mitä se tuottaa. Mm. Mutta sekin on tärkeä sinänsä. Yhteisölliset kokemukset. Yhteisölliset kokemukset. Totta kai se on tärkeä ja se on hyvä myös huomata siitä, että onhan se hyvä esimerkki siitä, että meillä on oikeasti varaa sellaiseen, joka ei jossain lainausmerkeissä ole enää hyödyllistä siinä semmoisessa perinteisessä maanviljelys- tai teollisuusmielessä, jossa meidän piti pitää huolta siitä, että meidän nämä kaikki konkreettiset asiat ja se, mitä me päivittäin syödään, saadaan aikaan ja just sillä rajalla mentiin, niin nykyään niin kuin suurin osa ihmisistä keskiluokassa ja ylemmässä keskiluokassa ja siitä eteenpäin saa elää paljon niin kuin rikkaampaa elämää kuin kuninkaat sai elää 1000 vuotta sitten. Mm. Eli tässä mielessä niin kuin me ollaan siirrytty ihan uudenlaiseen tilanteeseen tuossa mielessä. Ja se on myös muuten yksi syy, minkä takia mä en ole tätä niin sanottua tekoälyä pitänyt tuossa mielessä niin uhkaavana asiana edes töiden kannalta, koska kyllä me ihmiskuntana pystytään uudistumaan semmoisella tavalla, jossa se lisääntyvä varakkuus pitää pystyä vaan järjestämään niin, että ihmiset saa olla siinä suurena joukkona mukana
Ja tämä on tietysti nyt rauhankikoneeseen kolmas korin kannalta se yksi tärkeä asia, että miten pidetään huolta siitä, että se lisääntyvä varallisuus, mikä meitä odottaa, niin miten se pidetään huolta siitä, että se ei jakaannu liian kapeasti. Paljonhan meidän maailmassa varallisuuden epätasainen jakaantuminen kytkeytyy sotateollisuuteen. Mä oon pohtinut sellaista käsitettä kuin rauhanteollisuus. Niinpä. Minkälaista voisi olla rauhanteollisuus? Niin se olisi jo ensinnäkin tuo käytetty rahamäärähän, se on yhdenlaista hulluutta. Eli että miksi käyttää valtavia rahamääriä, jossa miljardi on pieni raha, niin semmoiseen toimintaan, jossa vaan tuhotaan ja rikotaan. Eli se on hyvin kapean sektorin intresseissä, jotka sitten kaukaa niin kuin hallinnoi asioita niin, ettei ole mitään henkilökohtaista riskiä, vaan on pelkkiä voittoja. Ja tämähän tilanne, sehän pitäisi saada muutettua. Ja tietysti niin kuin täältä Suomesta onneksi näin jopa tästä asiasta voi keskustella ja muuta, koska tämähän tietysti, jos se olisi, niin kuin, jos meillä olisi välitön valta vaikuttaa tähän asiaan, niin totta kai se olisi ihan selvää, mitä meidän niin kuin pitäisi tehdä, eli saada tuo toiminta lopetetuksi ja niin kuin jarrutetuksi sen niin kuin vaikuttavuutta, mutta se ei tietysti tapahdu hetkessä ja ne niin kuin prosessit, jotka liittyy ihmisten intresseihin. Eli se, mihin viittasit tuossa aikaisemmin, ihmisten ajatteluun, niin yksi ongelma on kyynisyys ja semmoinen, että niin kuin, miten pitää huolta siitä, että ihmiset, joilla ei ole empatiakykyä, eivät saisi päättää ihmisten niin kuin elämää olennaisesti niin kuin käsittelevistä kysymyksistä. Oli sitten kyse näistä sotakoneistoista tai yhteiskunnallisista päätöksistä tai järjestämisestä, niin siellähän empaattisuus on se, mitä tarvitaan jatkuvasti. Eli pitää pystyä asettumaan toisten ihmisten asemaan ja tehdä niin kuin tosissaan työtä sen eteen tässä nykyisessä järjestelmässä, niin kauan kun se on välttämätöntä vielä lähivuosikymmenet, niin tässä suhteessa niin tuo että voitaisiin karsia sieltä pois ne ehdokkaat, jotka osoittautuu niin kuin psykopaateiksi tai sosiopaateiksi tai jotain vähän lievempääkin muotoa. Eli jonkunlainen ennakkotarkistus nykyään vaikkapa ihan aivoskannauksella voisi olla, että anteeksi, mutta teistä nyt ei oikein taida olla kansanedustajaksi, että te olette teillä on semmoinen mieli, että te ette ota huomioon ketään muuta kuin oman itsennekin, että olisitte valmis myymään oman isoäitinnekin tyylinen hahmo, niin se, mihin viittasit, se ei ole tietysti tämän ihmisen niin kuin oma vika, että on psykopaatti tai sosiopaatti. Eli sehän on tullut sitten jopa niin kuin geeneissä. Mutta sitten kasvatuksessa. Tietysti, tai sitten kasvatuksessa. Ihminen orientoituu. Niin, jotenkin se. Ja se tarkoittaa myös sitä, että semmoinen ihminen, jolla on biologinen tendenssi tähän suuntaan, ei välttämättä toteuta sitä. Ja kun puhutaan siitä, että vaikka kirurgeissa on paljon psykopaatteja, että varmasti meillä on löydettävissä sellaisia. Psykopaatitkin kuitenkin haluaa elää omista lähtökohdistaan hyvää elämää. Ja pystyy kontribuoimaan merkittävästi yhteiskuntaan. Niin varmaan sitä mukaan, kun me ymmärretään paremmin, että mitä psykopatia on ja minkälaisia ilmentymismuotoja sillä on, niin me pystytään löytämään paremmin niitä rooleja. Ja ihminen, vaikkapa nyt itse trauman kärsinyt ihminen, niin sitten näin jälkikäteen huomaa, että on jotain niin kuin ominaisuuksia, jotka ei ole taas hyviä johonkin tilanteeseen. Ja silloin mitä parempi reflektio ihmisillä on itseensä ja toisiinsa ja sitten tiettyä semmoista vahvaa empatiaa myös niin, että ihmiset, jotka on erilaisia, niin pitää pystyä tarjoamaan mahdollisuuksia tehdä asioita, hyviä asioita, eikä vaan sillain niin kuin kategorisesti sulkea pois. Että jo meidän niin sanotusti normaalit persoonallisuuserot tietysti johdattelee erilaisiin tehtäviin maailmassa ja hyvä niin. Tähän olisi tosi A, tylsää ja B, niin kuin huonosti toimivaa, jos kaikki olisi hyvin samanlaisia. Eli erilaistumiseen ja erikoistumiseenhan tämä maailman toiminta paljon perustuu. Tulee mieleen vielä tuosta kysymyksestä liittyen rauhanteollisuuteen ja rauhan ylläpitämiseen. Mitä sä ajattelet siitä ajatuksesta, että esimerkiksi ydinaseet on toiminut
tokan maailmansodan jälkeen niin kuin rauhan ylläpitämisen välineinä? Se on erittäin mielenkiintoinen kysymys henkilökohtaisesti sen takia, että lukiolaisena mä kirjoitin aineen, ovatko ydinaseet maailmanrauhan tae. Ja toki varmaan ajattelun olisi ollut syytä kehittyä sieltä 18-vuotiaasta 55-vuotiaaksi, mutta tietysti se niin kuin ydinaseiden olemassaolo on tämmöinen niin kuin fakta, joka meidän ympärillä on sitten ollut pitkään. Ja nyt sitten kyse siitä, että luultavasti sillä on ollut tämmöinen kehkeytyvä vaikutus, että on niin kuin pidetty huolta siitä, että näin ei tehdä. Mutta tietysti, jos on oikein emotionaalisesti ylivirittyneessä tilassa, joku ihminen, jolla on se mahdollisuus näin tehdä, saattaa sen tehdä niin kuin väärin tai väärinkäyttää ydinaseita. Ja ymmärsin aikoinaan, että Korean sodan yhteydessä oli esimerkiksi sellainen riski, että USA olisi saattanut ruveta käyttämään ydinaseita. Ja toki siitäkin väitellään, että oliko toisen maailmansodan loppuvaiheessa ydinaseen käyttö. Väitetään, että se oli jopa hyvä asia ja säästi ainakin amerikkalaissotilaita tai niin kuin, ja paljon kuitenkin viattomia ihmisiä kuoli, että siinäkään nyt ei voi ehkä ihan yksinkertaista kategorista vastausta antaa. Toi on kyllä ihan harkittavissa oleva näkökulma vähintään, vaikka se on niin kuin kammottavaa. Se on kammottavaa, mutta harkittavissa oleva, enkä mä niin kuin itse siihen sitoudu tuolla tavalla suoraan, eikä onneksi ole niin kuin tarvettakaan ottaa siihen kantaa. Joskus on viisaampaa olla ottamatta kantaa, jos ei tarvitse. Ja sen takia, että joka asiasta, kun esimerkiksi ottaen huomioon tämän demokratiajärjestelmän, niin äänestäminen on muutenkin aika kapea kanava ottaa kantaa asioihin, koska se kysymys edustuksellisessa demokratiassa pitää vaan luottaa johonkin tuntemattomaan ihmiseen. Ja sitten jos äänestetään asiakysymyksistä, niin se asiakysymys on määritelty etukäteen, eikä niitä ratkaisuja pääse niin kuin keskustelemaan niistä. Että just sen takia mä oon ehdottanut sitä miljoonan ihmisen kokousta ja laajempaa siitä eteenpäin, jotta ne ongelmien ratkaisut vois löytää hyvän muotonsa yhteistyönä. Tekee mieli mennä seuraavaksi ehkä isomminkin tuohon, niin kuin, että mitä implikaatiot rauhankoneella on demokratialle. Mä kysyn sitä ennen. Mä oon yrittänyt miettiä, niin visualisoida sitä, että mitä se voisi tapahtua, että jos pelkistettäisiin nyt, että meillä olisi vaikka kaksi valtiota, jolla on kummallakin ydinaseita, niin mä yritän hahmottaa, että miten se voisi käytännössä tapahtua, että syntyisi sellainen, miltä se tilanne näyttäisi, jos olisi sellainen luottamus, että kummatkin yksissä tuumin päättäisi luopua niistä ydinaseista ja oikeasti luottaa siihen, että toinenkin todella teki sen. Että ei käy sillä tavalla, että sitten syntyy valta epätasapaino, kun toinen paljastaakin. Tai tämä voi koskea mitä tahansa niin kuin voimakkaita aseita, joita meillä on käytössä. Joo, ja tähän ensinnäkin sanon äkkiä, että tähän asiaan mielelläni näen, että kaikki, jotka haluaa sitä työstää ja miettiä, on tietysti tervetulleita. Että mä en, siinä mielessä en millään tavalla koe ja näe, että mä niin kuin omistaisin rauhankoneajatuksen. Että mä oon vaan iloinen siitä, että mulla tuli tämmöinen ajatus, jota sitten sain niin kuin lähteä viemään eteenpäin. Mutta tuon miljoonan ihmisen kokouksen konkretian kannalta, miljoona on tietysti semmoinen vertauskuva siinä, mille tahansa suurelle määrälle ihmisiä. Sanotaan nyt vaikkapa Suomesta, jos mennään vähän isompiin puitteisiin. Rauhankone on tietysti, olen iloinen siitä, että se täällä Suomessa nyt julkaistaan, mutta tietysti se tarvitaan moniin muihin maihin ja paljon suurempiin maihin tämmöiset prosessit, että se voisi niin kuin käytännössä vaikuttaa ja toteutua. Niin sen takia ensinnäkin hän, jos me keskustellaan jo maiden rajojen yli, niin tässä suhteessa tarvitaan tietokonetta, jotka piippailee, mutta siitä me ei tarvitse välittää. Mutta mä haluan niin kuin miettiä tätä asiaa koneen kautta nyt tässä ensinnäkin niin, että otetaan
kääntäjä käyttöön ja otetaan semmoinen venäjän kieltä. Sattumoisin osatko venäjää? Eli venäjän kielen taito on rajattua silti, eli me voidaan ottaa joku vaikkapa tuota suomi-englanti, ehkä olisi kuitenkin se kaikkein tuota. Ja mä oon joskus käyttänyt tätä ihan tämmöiseen niin kuin demonstraatioon, vaikka se on Googlen järjestelmä, eli tämä ei ole millään tavalla omaa työtä, vaikka tiedän aika hyvin sitä, että mihin se perustuu. Mutta tuota, jos nyt oletetaan, että Suomi olisi tässä nyt jotenkin osapuolena ja olisi nyt sitten 10 kertaa tai 100 kertaa suurempi maa kuin onkaan. Ja nyt sitten olisi vaikka Yhdysvaltojen tai EU-tasolla puhuttaisiin englantia jossakin joku neuvottelu. Ja ajatellaanpa, että meillä tulisi nyt sitten tilanne, että me ollaankin kahdestaan tai jollakin porukalla tässä pöydässä ja on sellainen hyvin kiihkeä tilanne ja me tiedetään, että nyt on joku taho, joka vaikkapa olisi valmis niin kuin syyllistymään johonkin hyvin tuota dramaattiseen tekoon, vaikkapa tuota ydinaseen käyttöön. Ja lähdetään tästä, että meillä olisi kokouksessa, ja tämä on nyt tämmöinen vähän leikkisäkin demonstraatio, koska mä en todellakaan tiedä, että toimiiko tämä tässä, mutta katsotaan, miten tänä päivänä tapahtuisi. Eli mä tuota sanon jotain tällaista. Eli me oltaisiin keskustelussa jonkun tahon kanssa, joka olisi vaikka Yhdysvalloissa nyt tällä hetkellä jossain tuota Kansasissa, ja siellä olisi vastaavanlainen, tai siellä olisi niin kuin sitten miljoonat ihmiset olisi tämmöisissä pöydissä, ja ne järjestelmät etsisi niitä keskustelupuheenvuoroja, jotka liittyy toisiinsa ja voisi välittää niitä toisilleen, mutta otetaan nyt vähän tämmöinen yksinkertaistettu esimerkki, että onko meidän tässä tilanteessa hyvä käyttää ydinasetta? Is this in our situation good to use a nuclear weapon? Se ei ole ihan täydellinen käännös, mutta kyllä tuo merkitys menee tuolta ja nojakkia kuultuna, niin varmaan se olennainen kysymys siinä erottui ja yksi tuota sanan väärkäyttö oli prepositio väärässä paikassa. Mm-hmm. Mutta tuota, niin kuin tuosta liikkeelle lähtien, eli se ajatus, että niin kuin kasvavassa määrin yhä suurempi määrä kieliä on niin kuin mukana, eli eri puolilta maailmaa ihmiset vois osallistua tämmöiseen keskusteluun. Ja nyt sitten se tämmöisen niin kuin sisällön ryhmittely, kerääminen yhteen niin, että tämä nyt oli vähän liian yksioikainen kysymys. Meillä voisi olla jotain vähän pitemmälle vietyä sisältöä ja sen sisällön kautta joku John tai Mary sieltä tuota Karoliinasta tai muualta voisi sitten tuota kommentoida, että meillä on nyt tuota aika kiinnostava ajatus ehkä teille tähän kysymykseen liittyen ja niin poispäin. Ja nyt sitten nämä palvelimet siellä voisi sitten tuota välittää ihmisten ajatuksia ja kommentteja ja kysymyksiä ristiin ja tuota tuoda kehkeytyen emergentisti sieltä semmoista tuota vastakkainasetteluita ja ongelmien ratkaisuja ja tuota kokonaiskuvaa näkyville, jossa sitten nämä kysymykset pääsisi tuota mukaan. Ja tämähän ei välttämättä ole ihan hirveän erilainen kuin mitä sosiaalinen media on jossain mielessä nykyään, mutta se, mitä sosiaalista mediasta jossain mielessä puuttuu, on ensinnäkin nämä merkitysneuvottelut, eli ihmiset puhuu toistensa ristiin ja toisaalta sieltä puuttuu puheenjohtajia. Eli ihmiset, monet niin kuin siinä keskivaiheilla olevat ihmiset eivät edes halua osallistua sosiaaliseen mediaan, koska siellä niin helposti ryhdytään riehumaan. Eli siellä on tämmöisiä niin kuin henkisiä sotia, eli parhaimmillaan niin kuin kunnianloukkauksen tasolla tai rajoilla olevia asioita, että jos en niin kuin mä sanoisin, että mun arvomaailmassa, jos sanoo toiselle ihmiselle, että sinä olet hullu koska, niin se on jo jonkunlainen niin kuin laiminlyönti niin kuin
oikeuksien suhteen, että niin pitäisi kenellekään sanoa tai ainakin sitten maksaa 10 tai 100 sitten siitä, että tuli jotain tuommoista tekemään, tehneeksi, kun sitten kun havahtuu, että ai niin, ei noin pitäisikään tehdä. Mm. No, mutta tämä oli niin kuin vaan pikku sivukommentti, mutta siinä mielessä tärkeää, että silloin varsinkin, jos on joku jännittynyt tilanne niin kuin jopa sille tasolle, että ollaan mietinnässä, että onko tässä nyt sitten ydinaseiden käytöstä vastapuolelta vaara tai ollaanko me niin kuin jonkun päätöksen suhteen nyt tässä tärkeässä tilanteessa, niin silloin kaikki semmoinen niin kuin moderoiva, keskustelua moderoiva elementti on tärkeä. Eli sieltä tärkeä on kuitenkin se ajatus tässä se, että sieltä semmoiset niin kuin hyvät ratkaisut voisivat kehkeytyä tavalla, jossa 1 000 000 ihmistä varmasti pystyy parempaan niin kuin lopputulokseen kuin 10 tai 100 ihmistä. Ja tässä olisi joku keskeinen mekanismi, joka estäisi sen, että kovimmat mölyäjät ei pääsisi dominoimaan ja määrittelemään. Niin, koska kaikki olisi niin kuin mukana siellä vaikka sitä pienissä ryhmissä, ihan niin kuin 2 tai 3 ihmistä tai 10 niin kuin jollain jonkun olohuoneen pöydän ääressä sitten juttelee ja välittää tätä niin kuin siinä keskenään ja sitten tosiaan sieltä kiteytyy ajatuksia ja mahdollisuuksia ja kritiikkiä ja muuta, joita sitten kone voisi vielä merkitysneuvotella ja sisältöneuvotella sitä sillä tavalla, että jos siellä on sitten jotain ihmisiä, joilla on tapana sitten melkein niin kuin persoonansa kautta ja niin kuin rankkojen kokemustensa kautta käyttää, niin kuin joka toinen sana olisi kirosana, niin sen ei tarvitsisi sellaisenaan sen sisällön. Sillä voi silti olla hyvinkin sisällöllinen tärkeä ajatus, joka on hyvä tulla siihen keskusteluun mukana, mutta sitä ei tarvitse sitä kirosanalistaa siellä pitää mukana, vaan se voi tulla sieltä niin kuin tällä tavalla näkyviin se ihminen. Koska semmoinen ajatus puheenjohtajasta, joka vaan niin kuin toteaa, että no, tuo heittää nyt liikaa V-sanoja, että pannaanpa se pois keskustelusta, niin sekään ei oikein niin kuin semmoisen hyvän ihmisyhteisöllisyyden periaate, että kiroilu estäisi ihmistä osallistumasta. Hmm. Ja kiroilullakin on kuitenkin omat funktionsa. On, ja mä myönnän olevani niin kuin vähän kieroutunut siinä, että mulla ei ole tapana kiroilla, koska kyllä se on todettu terveelliseksi. Hmm. Jos potkaisee varpaansa kiveen, niin siinä on hyvä päästää jonkunlainen voimasana. Joo, mä oon itse joutunut opettelemaan kiroilusta pois, että tavallaan teini-ikäisenä tuli kiroutua tosi paljon, ja se oli monen vuoden prosessi silleen, että mä käytän kirjoittamisessa esimerkiksi jonkun verran kirosanoja. Mä välillä huomaan, että se asia, jonka mä haluan ilmaista, niin sillä ei vaan löydy mitään. Se pitää vähän alleviivata sillä. Niin, joo, mutta joo. Että tavallaan just se, että kun on voimasanoja, niin sitten niitä on syytä käyttää harkiten. Ja siinä suhteessa esimerkiksi on ihmisten kohtaamisessa, jos ajattelee vielä siihen liittyen, niin tuo on minusta hyvä esimerkki, koska se, miten ihminen ilmaisee itseään, niin jos joku sanoo, että tämä on kaikkien sotien äiti ja joku toinen toteaa jossain toisella puolella maailmaa, että tässä on nyt meillä on tämmöinen pieni niin kuin kriisi mahdollinen, niin nämä on voi olla ihan saman tilanteen kuvaus. Ja sitten jos tämä merkitysneuvottelu ei jotenkin avaudu tai toteudu niin kuin ihan ihmisten maailmassa, niin ne saattaa ruveta sotimaan melkein vaan siitä, että ne kokee, että tuo aikoo hyökätä kimppuun. Ja sama koskee arkea, että tietysti että tämmöisen nörttityypin saattaa olla joskus pelottavaa kävellä tuolla Helsingin öisillä kaduilla, kun siellä on ihmisiä, jotka tuntuu, että neillä ei ole yhtään niin kuin kontrolli hallussa. Mutta se voi olla vaan ne, että kun ne on estot alkoholin tai muun käytön kautta menneet, niin he käyttää sitä niin kuin luontevaa kieltänsä, joka saattaa sisältää sitä aika paljon jotain sellaista, joka sitten voi herättää toisessa huolta. Tästä muuten tulee mieleen esimerkiksi yksi rauhankone, tämmöinen niin kuin tämä käännösteknologia voisi olla jo nykyään hyödyllinen, eli korvanapissa. Mä oon käyttänyt sellaista esimerkkiä, että korvanapissa, jossa on se kääntäjä ja sitten on tämmöistä kulttuurista epäluuloa vaikkapa toisen näköisten ihmisten tekemisiä kohtaan, ja jos on ollut jotain vielä väkivallan tekoja
terroristitekoa ja muuta, niin siellä saattaa olla, ja myös toisinpäin, niin kuin myös suomalaisia kohtaan saattaa olla maahanmuuttaja sitten pelokas, joskus ihan syystäkin. Niin jos on semmoinen vaikkapa ulkomailta tullut ihminen, joka näyttää erilaiselta, ja sitten junassa vaikka seuraa hänen keskustelua, joka voi kuulostaa joltain hyvin vihaiselta, hyvin eikä yhtään ymmärrä, mitä tuo ihminen sanoo, niin siinä voi ruveta pelot nousemaan, että onkohan tuo nyt suunnittelemassa jotain terroristi-iskua tai muuta. Ja sitten jos on se korvanappi, jossa kuulee, että kuules vaimoni, että mä oon nyt vihanen, kun kolmatta päivää peräkkäin täytyy syödä samaa ruokaa, että eikö sitä voisi nyt jotain muutakin syödä. Niin jos se ruohonjuuritason vuorovaikutuksen helpottaminen konekäännöksellä on ihan tämmöinen simppeli, niin kuin temppu, joka mun väitteeni tai ehdotukseni tai arvaukseni on, että se jo sinänsä parantaa ihmiskunnan toimivuutta, kun me voidaan jutella toisten ihmisten kanssa vaan tämän kehittyvän konekäännöksen kautta. Tuohon liittyen mä oon miettinyt, kun mä oon kuunnellut sitä, miten somalit puhuu suomea, niin mä luulen, että heidän kielessään on niin kuin jotain sellaisia elementtejä, että sitten heidän suomen aksenttinsa kuulostaa helposti jotenkin terävältä ja aggressiiviselta. Joo. Ja mä oon miettinyt sitä, että kuinkahan usein ihmiset tulkitsee jonkun suomea puhuvan somalin jotenkin vaikka tylyksi tai just aggressiiviseksi ihan vaan sen takia, että se... Niin, joo, ja mä oon havainnut samantyyppisiä, ei somali kontekstissa, mutta jotakin muita jo ihan niin kuin suomenruotsalainen ja suomalainen, niin siinäkin on eroja, jotka sitten saattaa tulkita ihan eri tavalla kuin mitä puhuja oikeastaan tarkoittaa. Ja kai kyseessä on se, että lapsesta kun sä opit tietyn kielen, niin sun lihakset kehittyy tietyllä tavalla, koska siinä käytetään niitä tiettyjä äänteitä ja sit sä et enää vaan, ne lihakset ei enää niin kuin muovaudu puhumaan jotain muuta kieltä täysin samalla tavalla kuin miten natiivi puhuja, joka on lapsena oppimassa, niin oppisi. Käytännössä lihakset jopa on siinä se yksi tärkeä ja aivoissa. Ja aivojen hahmotuskyky ja kyky kuulla ja kokea, niin kuin hahmottaa asioita, se alkaa kuitenkin se tämmöinen joustavuus eri vaiheittain sitten mennä pois, josta seuraa tämmöisiä ilmiöitä. Ja tämä on osa sitä merkitysneuvottelutarvetta hyvinkin tämmöisellä ruohonjuuritasolla, että ei pelkästään näiden sanojen niin kuin valinta, vaan se, että miten sanoja sanotaankin, voisi olla tavallaan niin kuin tarve sitten tulkita sitä koneen läpi toisella tavalla. Sitten mietin vielä tuosta justiin konfliktien purkamisesta oikeastaan kaksi eri pointtia, jotka oli mielessä. Toinen on jostain jäänyt tämä ajatus mieleen ihan hiljattain, että konfliktien eskaloituminen on todennäköisempää, mikäli ihmiset just ei ymmärrä toistensa intentioita ja ihan jopa strategista ajattelua, että mitä paremmin ymmärretään toisen kokonaisvaltaisesti, niin kuin vaikka sodankäyntitapaa tai jotain tällaista, niin sitä epätodennäköisempää on, että tapahtuu eskaloituminen. Niinpä, semmoinen niin kuin, koska sen intention väärintulkinta on hyvin riskialtista. Tuossa yksi ystävä vastikään kuvaili tilannetta, jossa hän oli junassa ja hänellä oli seuranaan joitakin ihmisiä, joilla oli vähän ylikierrokset päällä tai joku tämmöinen tilanne siinä kuitenkin niin, että sitten kun siinä vieressä istui joku vammainen tai jotenkin että hän niin kuin havaitsi, että hänellä ei ollut ihan koordinaatio kunnossa, ihan niin kuin sairauden tyyppisesti. Ja sitten kun juna pysähtyi ja tämä oli lähdössä pois, niin hän vähän niin kuin keikahti, tönäisi tätä ystävääni. Ja sitten nämä niin kuin kuumakallet vähän niin kuin siinä totesi, että miksi et sä lyönyt sitä. Mutta just siinä, että se intentio, että siinä esimerkiksi se, joka niin kuin tönäisi siinä osittain kaatuessaan, niin että hänen intentionsa ei tietysti ollut tehdä mitään vahinkoa, vaan se osoitti vaan, että hänellä oli tämmöinen ongelma siinä omassa fysiikassaan tai aivojen toiminnassa tai missä vaan, niin tämä oli hyvä esimerkki nähdäkseni ihan ruohonjuuritason tämmöisestä tilanteessa, jossa joku saattaa sitten ryhtyä toimimaan
väkivaltaisesti. Ja samahan projisoituu kyllä sitten jopa valtioiden toimintaan. Ja yksi ihan koneista riippumaton käytäntö, joka olisi nähdäkseni tärkeää, on se, että ihmiset oppii tuntemaan erilaisia kulttuureja ja erilaisia ihmisiä jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Että ne ihmiset, jotka on eläneet erilaisissa puitteissa ja kokeneet erilaisia elämiä, niin on ehkä harvemmin niitä, jotka sitten rupeaa hirveästi käymään niiden erilaisten ihmisten kimppuun. Toi on yksi sellainen juttu, johon liittyen mä mietin, että onko ihan vaikka arkkitehtuurisestikin, että minkälaisia asuntoja me rakennetaan, niin että onko semmoinen ydinperhe jäsentely asumajärjestelyissä optimaalinen, kun miettii, että me ollaan kuitenkin evoluutiohistoriammekin pohjalta laumaeläimiä, ja sitten, että jos ydinperhebokseissa asuminen johtaa siihen, että me ei olla lähellekään niin paljon tekemisissä erilaisten ihmisten kanssa, niin mä oon unelmoinut siitä, että minkälaista voisi olla semmoinen arkkitehtuuri, joka ohjaisi ihmisiä ole enemmän kaikenikäisten ja kaikenlaisten ihmisten kanssa tekemisissä, mutta jotka kuitenkin, mun mielestä meidän nykyajassa yksi tosi hieno juttu on se, että miten paljon on tilaa kuitenkin myös yksityisyydelle, että miten nämä voisi yhdistää. Niinpä. Joo, kyllä mä luulen, että tuo on tärkeä niin kuin suunnittelu, periaatekysymys, enkä omaa mitään semmoista tietoa tai tutkimustietoa tai kokemusta, joka nyt suoranaisesti tuohon antaisi mahdollisuuden kommentoida tuota jotenkin niin kuin hyvin vahvasti, mutta tulevan semmoisena ajatuksena mieleen, että Italiassa lienee paljon tämmöistä niin kuin isompien sukukokonaisuuksien asumista yhdessä, joka ainakaan toisen maailmansodan näkökulmasta nyt suoranaisesti todistaa, että mutta se nyt on niin pieni näyte ja otos tästä maailmasta, että sillä nyt ei ole käytännössä mitään merkitystä. Mutta tuokin olisi varmaan sellainen asia, jonka huolellinen selvittäminen antaisi tietoa, jonka avulla suunnitteluperiaatteita voisi muokata. Jotenkin tuntuu siinä vielä tärkeämmältä kuin sen pienen piirin ja lähtökohtaisesti hyvin toistensa kanssa, ehkä jo niin kuin periaatteessa hyvin yhteen tulevien ihmisten kanssa, niin jo pienestä pitäen, että tutustus erilaisiin kieliin ja kulttuureihin, niin se voisi helpottaa sitä, että ihmiset ei niin kuin sillain niin helposti olisi aggressiivisia siihen niin kuin kategoriaperiaatteen kautta. Voiko rauhankoneen tyyppisestä työkaluista seurata sellaista, että tämä vaihe jää pois, että koska ihmisten ei tarvitse niin paljon panostaa toistensa aktiiviseen ymmärtämiseen, koska siinä on tulkki välissä. Voiko se myös surkastuttaa meidän joitain taitoja? Voi, ja sen takia mä ihan tuossa kirjassakin muistaakseni, toivakseni, siinä oli niin paljon sisältöä, mutta kyllä mä ainakin siihen ajatukseen olin kääntymässä, että esimerkiksi kielten opiskelun kannalta ei kannattaisi, vaikka tulisi ihan superhyvin toimivia käännös- ja tulkkivälineitä, niin ei kannata luopua kokonaan kielten opiskelusta. Eli yksi kieli tulee ihan niin kuin ihmisten itsekkäistä syistä, eli ihmisen aivot ja mieli toimii paremmin, jos osaa vähintään kahta kieltä. Eli se on ihan niin kuin elämän laadun kannalta parempi, että varsinkin vanhemmalla iällä, niin se, että jos on vain yhden kielen osaaja, niin dementia iskee varmemmin ja niin poispäin. Ja sitten ajatus siitä, että siellä voisi olla yksi tämmöinen lähikieli, joka voisi olla jostain tästä nyt vaikka täällä niin Euroopasta. Ei välttämättä enää englanti, eli se englanti hoituu tietysti aina vaan helpommin niin kuin koneen kautta. Ja sitten kun niistä tulee niin käteviä tosiaan, että se toinen suurin piirtein kuuntelee sitä puhetta, mikä tässä tulee suomeksi, niin hänen korviinsa englanniksi. Mutta sitten mä oon lähtenyt siitä, että ensin tässä suhteessa olisi hyvä, että ihmiset kantaisi semmoista yhteiskunnallista vastuuta, että varsinkin ne ihmiset, jotka vielä mielellään niin kun tykkää siitä ja oppii kieliä, niin vähintään se kolmas kieli, joka voisi olla tämmöinen kontribuutio,
niin kuin tälle kansainväliselle verkostoitumiselle niin, että semmoiset kielet, joilla ei oikein ole tätä digitaalista aineistoa tarpeeksi, jotta kone voisi oppia sen kielen hyvin, niin sitten voisi opiskella jonkun harvinaisen kielen jostain oudosta paikasta maailmasta, jolloin voisi toimia sen kielen eteenpäin kantajana. Niin tämmöinen äidinkieli, yksi lähikieli, yksi vieras tai kaukokieli. Niin tämmöisellä kolmen kielen yhdistelmällä mun nähdäkseni pitkällä tulevaisuudessakin voisi olla mieltä. Nyt tietysti toivotaan, että meillä on tulevaisuudessa automaation ja tekoälyn kehittämisen myötä ja jonkunlaisen järkevän perustulon tai vastaavan systeemin kautta myös aikaa esimerkiksi vaan panostaa siihen, että hei, mä opettelen nyt uutta kieltä ihan vaan sen takia, että se tuntuu hyvältä ja tekee hyvää. Joo, ja tuohon mun tekee mieli sanoa yksi asia, joka tuli esille sitä kautta, että on ihmisiä, jotka on päivitellyt sitä ajatusta, että hidastettaisiin elämää. Ja se on tietysti osittain poliittinen kysymys. Siinä näkee poliittisia värityksiä siinä keskustelun niin kuin puitteissa. Mutta jos ajattelee nyt ihan niin sanotusti rationaalisesti, niin mitä järkeä voisi olla hidastamisessa? No siinä on tämmöisten ilmeisten asioiden, kuten vaikka terveyden niin kuin ylläpidon, eli se stressin vaikutuksen alentaminen, ettei stressin kautta tuu sairauksia ja muuta, joka voi olla sitten sen rahojakin miettivän ihmisen näkökulmasta toimiva peruste. Mutta se, minkä mä oon itse kokenut, on, että siinä hidastamisessa, joka itselleni tuli tämän sairastumisen myötä, on se hyvä puoli, että ehtii ajatella. Ja ajattelu ei niin kuin välttämättä tosiaankaan ole niin kuin itsekästä toimintaa, vaan ajattelu voi olla luovuutta ja ongelmanratkaisua tavalla, jossa se aika, semmoinen hidas aika voi mahdollistaa sen, että ehtii löytää jotain sellaista, jota ei löytäisi, jos vaan kulkee sitä nopearytmistä juttua koko ajan eteenpäin. Ja sen takia se, että jos kaikki ihmiset alkaisikin toimia vähän hitaammin, niin se ei välttämättä ole ollenkaan huono ajatus. Eli mä vähän pelkään, että se, mitä joku vaikkapa Suomen hallitus ajattelee, että pitää lisätä tunteja tai muuta, niin se ei ole kestävä ratkaisu. Mä ainakaan en väitä tätä nyt mitenkään ihan sillaan yksioikoisesti, mutta mä olisin vakavasti huolissani siitä, että ei pelkästään joku stressi ja kuormittuminen ja sairastumiset, vaan myös se, että ihmiset ei ehdi miettiä asioita kunnolla, koska kyllä ihan ruohonjuuritasolta lähtien ihmiset omaa semmoisen niin kuin keksimispotentiaalin, että se ei ole pelkästään joku tieteilijä tai insinööri, jolla on tietysti etuoikeus tässä keksimis niin kuin tekemisessä, mutta kaikissa asioissa on se mahdollisuus havaita jotain olennaista ja keksiä jotain olennaista. Ja siihen niin kuin tämmöisellä rauhallisella ajankäytöllä niin on niin kuin sitä lisäävä vaikutus. Joo, kyllä tuntuu itsestäkin, että hitaus on sellainen asia, jota haluaa kultivoida omassa elämässä. Että musta tuntuu, että mulla on taipumusta ainakin olla tosi kierroksilla, koska on niin paljon inspiroivia asioita. Ja taipumusta ottaa koko ajan lisää tekemistä, koska on vaan niin paljon asioita, joita haluaa tietää paremmin ja haluaa panostaa erilaisiin projekteihin ja kaikkeen, mutta sitten aina kun ottaa sitä aikaa hitauteen, niin kuin vaikka nyt tämän podcastin tekeminen tuntuu tosi hyvältä, että on niin verkkainen tämä tahti. Niin, mun niitä se ei hätiköidä. Joo, yksi mun kaveri, jonka kanssa mä juttelin ennen kuin mä aloin, joskus puoli vuotta sitten suunnittelin tätä podcastia, niin hänen suosituksensa oli, että noin puolen tunnin viiva 40 minuutin jaksoja, mutta mä oon niin kuin vaan todennut, että siinä määrin kun ihmiset ei ole tottunut kuuntelemaan vaikka pitkiä keskustelua, niin mä haluan edesauttaa sellaisen iskostumista ihmisten mieliin, että pitkä ja hidas voi olla oikeasti. Toivottavasti nyt keskustellaan sellaisista asioista, jotka ylläpitää mielenkiintoa ja joskus tietysti se ajan varaaminen voi olla omanlaisensa haaste, mutta eihän 2 tuntia ole mikään mahdoton aika esimerkiksi suhteessa perinteiseen elokuvaan. Kyllä. Eli tässä meillä ei ole suunniteltua draaman kaarta,
meillä ei ole niitä niin kuin asioiden esittelyitä ja yllättäviä käänteitä ja muita niin kuin tällä tavalla etukäteen suunniteltuina, mutta kyllä mä nyt väittäisin, että tässä syntyy ihan taas emergentisti yllättäviä tilanteita. Eli ensin puhutaan jostakin ja sitten jompikumpi heittää jotakin, joka sitten tulee aivan uutena teemana siihen sinfonian mukaan. Tapahtuu synergiaa. Synergiaa. Muun muassa just se, että silloin kun ihmiset kohtaa, niin siihen kohtaamiseen liittyy sitä synergistisesti tai muuten kehkeytyvää, niin kuin, toimintaa, jossa tapahtuu konvergointia eli yhteen tulemista ja divergoitumista eli hajoavia niin kuin sisältöjä ja näiden vuorottelu tuo oman jännitteensä. Mennään siihen kysymykseen demokratiasta uudelleen. Joo. Tällainen 1900-luvulla yksi mun mielestä kiinnostavimpia insinööriajattelijoita nimeltä Buckminster Fuller, onko tuttu kaveri? En niin kuin nimenä, joo, tiedän, joo. Hän oli semmoinen mies, jonka elämän tehtävänä oli selvittää, miten maailman kompleksisia ongelmia ratkaistaan eleganteilla tavoilla. Ja hänen yksi niin kuin keskeinen, nyt mulla tuli ajatuskatkos siihen, että minkä lainauksen mä olin sanomassa häneltä. Aivan, se oli siis tämä, että niin kuin on ongelmia, niin hetkinen, nyt tuli totaalinen tukos ongelmien ratkaisusta. No sit mä joudun jättää nyt Buckminster Fullerin tähän välistä. Palataan siihen hetken päästä. Joo, hei, sä toteutit sen, mä en kyllä luonnontieteellisesti tiedä, miten se tapahtuisi, mutta mulla nimittäin oli vähän sellainen vitsi mielessä, kun sä sanoit, että näin ja lähdetään tähän, niin mä ajattelin, että mä voisin dramaattisesti sanoa, että no ei lähdetäkään. Aivan, okei. Okay, mutta sä toteutit sen jo. No. Mä niin kuin ajattelin ajatusta, että ei lähdetäkään, jota mä ajattelin, että mä vaan sanon. Ja sitten, ja sitten mä kuitenkin, että no mennään nyt kuitenkin. Hmm. Mutta syntyisi tämmöinen draaman kaari, mutta nyt tähän tuli tämmöinen, voisiko sanoa, metataso. Hmm. Se on kyllä mielenkiintoista aina, että niin kuin yrittää havainnoida, että miten se ajatuskulku menee, että se on ollut hetken aikaa tosi selkeä ajatus mielessä, ja sitten yhtäkkiä se pirstaloituukin. Tai joo, ja mä tiedän tietysti tämän niin kuin aivokasvaimen ja sen säteilyhoidon kautta, niin muisti on sillä tavalla heikentynyt, että onneksi niin kuin tämän tyyppinen muisti, että muistaa, mitä on äskettäin sanottu, se on kohtuullinen edelleenkin, että dementiassahan se saattaa sitten kadota aika pahastikin, että se suurin vaikutus, mikä on itsellä on tässä, on se, että nimimuisti on huono. Mm. Että esimerkiksi on se, että niin kuin lähemmätkin tutut saattaa unohtua joskus. Ja mun täytyy ihan ruveta miettimään, että en mä muista sun nimeä taas yhtäkkiä. Mä olen Henry. Henry, joo. Nyt mulla itse asiassa palasi mieleensä. No niin, mä arvelin, mitä mä menisin esittämään, mutta nyt mä en tuolta vie aikaa, eli voit jatkaa, kiitos. Eli se ajatus oli siinä, että tällaista niin kuin olemassa olevaa mallia ei päivitetä sille, että aletaan taistelemaan sitä vastaavaa olemassa olevaa malli, päivitetään niin, että luodaan toinen rinnakkainen malli, joka on vaan niin paljon parempi, että se tekee yksinkertaisesti vaan hyödyttämäksi sen alkuperäisen mallin. Ja demokratian suhteen, kun sä oot sanonut siitä, että sä näet, että tällainen rauhankonetyyppinen systeemi voi korvata edustuksellisen demokratian, niin minkälaisia ne askeleet käytännössä on? Se on hyvä kysymys ja mä ehkä valehtelisin, jos mä väittäisin, että mä oon miettinyt sen läpi asti, mutta kun mulla ei ole semmoinen niin kuin aggressiivinen tietysti niin kuin tämän ajatuksen sisällönkin näkökulmasta, että nyt heitetään jotakin demokraattisesti valittuja ihmisiä pois tai jotain muuta, että se ei nyt ole näin nopea prosessi, vaan se on, olennaistahan tuossa nyt selvästikin on se, että sen edustuksellisen demokratian elementtejä siirretään syrjään vaihe vaiheelta, niin kuin voi sanoa vuosikymmenien kaarella ja semmoisella prosessilla, jonka on syytä olla demokratiavetoinen pikemminkin kuin jotenkin liian teknokraattisesti viety läpi. Eli ihmisten pitää laajasti
saada tietää ja nähdä ja kokea ja kokeilla, että mitä tämä tarkoittaisi käytännössä, eli tämmöisiä niin kuin suoran demokratian kokeiluja, jonkun vaikka ihan mitättömienkin kysymysten ensin ratkaisemiseen, että maalattaisiko seinää jollakin värillä, niin tietysti se ei saata kiinnostaa ihmisiä, mutta ihan niin kuin, että lähdetään liikkeelle semmoista kokeiluista, että koska se teknologinenkin puite, ne niin kuin järjestelmät, jotka tekee niitä älykkäitä osia ja ihan se tietotekninen, se verkosto ja verkkoteknologia, jolla miljoona ihmistä sitten loppujen lopuksi luotettavasti pääsee sinne keskustelemaan, niin se ei tällä hetkellä oletusarvoisesti ole ihan niin kuin varmasti mahdollista just tässä ja nyt. Mutta niin, että sieltä tosiaan niin kuin askel kerrallaan otetaan pois niitä vanhoja systeemejä ja korvataan tällä uudella. Ja korvataan tai otetaan rinnalle tosiaan tämmöisiä testiversioita. Ja sitten kun ihmiset kokee tuolla tavalla, mitä kuvasit, että tämä on nyt niin paljon parempi kuin se vanha, että siirrytään tähän. Ja mä vertaisin tätä edesmenneen presidenttimme toimintaan kaikilla kunnioituksella Urho Kekkosta kohtaan, joka niin kuin näin tässä iässä vielä hyvin tunnisti sen, että hän teki paljon arvokkaita asioita, joita ehkä nuoret ihmiset ei enää edes tiedä, tai ne siinä välivaiheessa olevat nelikymppiset, vaan ajattelee, että se oli joku semmoinen vähän puolidiktaattori, itsekkäästi valtaa hakenut, niin hänhän oli hyvin niin kuin voimakas sekä persoonana että sitten valtaoikeudet presidentillä oli suuret. Mutta se, mikä oli mielenkiintoista tämän demokratiakehityksen näkökulmasta, oli se, että yksi näistä monista suuresti kunnioitetuista presidenteistä Suomessa, missä suhteessa mä näen ainakin siitä Kekkosesta eteenpäin, että ollaan oltu onnekkaita, on se, että sä autat mua tässä, sä oot nyt tämä ulkoinen kognitio ja muisti mulle, eli tämä vastikään edesmennyt presidenttimme, Suomen presidentti Mauno Koivisto, niin Koiviston toimintahan oli, että hän purki itseltään valtaa. Eli hän oli ihan vapaaehtoisesti tekemässä jotakin, joka niin kuin lisäsi demokratiaa. Eli hänen niin kuin valtaoikeudensa, jotka oli tämmöisiä niin kuin Kekkoslaista niin kuin keskitettyä päätöksentekoa niin kuin tukevia, niin hän ihan tietoisesti siirsi sitä eduskuntavetoiseksi ja hallitusvetoiseksi. Ja just tuolla tavalla tämmöiset Koivistot ja muut pääministereinä ja muina niin oikeusministereinä, niin heillä on se valta ja mahdollisuus edelleenkin tehdä tämän tyyppisiä asioita Suomen ja maailman hyväksi, jos mä nyt ilmaisen vähän niin kuin tällä tavalla suggestiivisesti, että huomatkaapas nyt päätöksentekijät, että tämä nyt on se, mitä kohti kannattaa mennä. Silti väittämättä, että tämä ratkaisu ja ilman niin kuin jotain tarkkaa harkintaa ja keskustelua, että se olisi nyt yksioikoisesti helppo ja niin kuin, että miten se kannattaa tehdä. Ja siihen liittyy yksi asia, mikä siis se ikäviä sivu tosiaan niin kuin syitä sille, miksi tämmöinen edustuksellinen demokratia toimii joskus hyvin huonosti, on tämä korruptioilmiö. Enkä väitä, että se olisi nyt mitenkään hirveän yleinen tai keskeinen, tai että Suomi on siinä suhteessa onneksi ollut ainakin entisaikaan tutkitusti hyvälaatuinen maa. Mutta sitten minulla tuli nyt ajatuskatkos, mutta se toivottavasti korjautuu pian. Eli silloin kun meillä, niin, eli se on se, että edustuksellisessa demokratiassa on yksi vahvuus, jota ei läheskään aina kaikki koe vahvuutena, on se, että siellä on virkamies tai virkahenkilö valtaa. Eli jos joku poliitikko on saanut valtaa tavalla, jossa siinä on taustalla jo ehkä niin paljon huolellista harkintaa vai enemmänkin semmoista kutsutaanko sitä demagogiaksi, eli semmoista niin kuin, että ihmisiä
hitlermäisesti. En väitä, että Suomessa sitä olisi tapahtunut tai tapahtuisi, mutta silti se, että vedotaan ihmisten tunteisiin vähän yksioikoisesti, että tämä on ollut väärin ja meidän pitää niin kuin meidän oikeuksiamme lähteä puolustamaan ja tehdä se kirveet kädessä, niin tätä vastaan on tämä hallinnollinen taso, jota sitäkin voi miettiä, että onko se USA:ssa parempi, että siellä vaihtuu, mutta täällä ehkä on se hyvä puoli, että hyvin valitut hallinnolliset ihmiset edustaa tietyssä mielessä myös asiantuntemusta. Ja jos toimivat järkevästi ja voisiko sanoa oikein, niin kuuntelevat sitten taas asiantuntijoita eri puolilla yhteiskuntaa ja sitten asianomaisia. Ja sillä tavalla, jos meillä on suora demokratia, niin siihen liittyy semmoinen riski, että jos kaikki ihmiset pääsee päättämään kaikista asioista, niin silloin siinä voi olla tämmöinen niin kuin ymmärrys kautta tietovaje ja osaamisvaje. Eli että jos miljoona ihmistä päättää vaikkapa siitä, että miten joku silta pitää rakentaa, niin huonosti käy. Eli kyllähän se silta niin kuin sortuu saman tien, mitä todennäköisemmin, jos se perustuu vaan pelkästään, sanoisiko, huutoäänestykseen. Eli se, että tiedolla ja ymmärryksellä on tiettyä hierarkisuutta tai tämmöistä epätasa-arvoa, että joku tietää jostakin asiasta enemmän kuin joku toinen ja ei sitäkään pidä ihan täysin ohittaa. Eli siinäkin mielessä semmoinen niin kuin huono kommunismi voi olla todella huonoa, niin kuin on ollut joissakin maissa maailmanhistoriassa tällä edellisellä vuosisadalla on käynyt niin, että on vaikkapa sitten sitä haluttu siirtää syrjään jotain aiempia johtajia ja heidän alaisiaan ja muita, niin sitten on suurin piirtein tapettu ne asiantuntijat. Ja jos ne asiantuntijat tapetaan, niin kyllähän siinä huonosti käy siinäkin, vaikka kuinka joku näennäinen demokratia paranisi, niin ei se, että päättämässä on ihmisiä, jotka ei tiedä siitä asiasta, mikä on kohteena, niin ei se voi toimia sekään. Kiinnostavaa nähdä, mihin Turkki on menossa. Niinpä, Turkki on aika huolestuttava paikka ja mä välttelen vähän niin kuin mistään ajankohtaisista asioista tai tämmöistä kannanottoja, mutta näyttää siltä, että siinä prosessista, mikä siellä on käynnissä, niin siinä on tässä suhteessa muun muassa ongelmia. Ja koska sitten optimistinen toiveeni on, että ihan niin kuin pitemmällä tähtäimellä asioilla on tapana järjestyä, mutta pahimmillaan siinä tietysti voi mennä vuosikymmeniä. Mm. Eli ja paljon vahinkoa tapahtua ja miljoonat ihmiset kärsiä siinä sivussa ja niin kuin lopullisesti kärsiä tietysti jopa henkensä menettäen. Mutta ja sen takia välikommenttina ehkä se, että kyllä mä lähden siitä, että kaikki tappaminen pitäisi olla, sanoisiko, kiellettyä. Eli että se olisi niin kuin sellainen moraalinen periaate, että mitään tappamista ei pidä hyväksyä, ei edes murhaajan eli se, että mitä sen Suomessa on se tapa, tai jos te verrataan näihin isoihin maihin, joissa kuolemanrangaistus on sallittua, niin se kuolemanrangaistus vaan on niin kuin sellainen asia, joka pitäisi kieltää. Saako diktaattorin poistaa tappamalla? Ei, mun mielestä joo. Ei. Että joku Breivik tai diktaattori, niin ne on niin kuin lähellä sitä absoluuttista pahaa, mutta ei tappaminen minusta ole silti oikea väline, koska se niin kuin siihen miekkaan tarttuminen, niin siinä tuhoaa helposti itsensä. Se tappaa meitä, kun me se tapetaan. Se tappaa meitä, kun tapetaan. Eli se, jos me niin kuin lähdetään siitä, että lopetetaan se homma kokonaan ja hoidetaan ne muuten, ja jos joku ei osaa käyttäytyä, niin se voidaan panna vaikka lopuksi ikänsä vankilaan tai jotain muuta, mutta ei niin kuin tapeta. Se vähän maksaa enemmän, mutta meillä ei synny sitä reaktiota, että sitten. Ja koska jos se, joka tappaa, niin se antaa niin kuin itse muille oikeuden tappaa taas sen, jos niin kuin ajattelee jotenkin, että
Niin tuossa tavallaan voi erottaa sen, että hyväksytäänkö kostoksi tappaminen tai hyväksytäänkö se, että keskeyttääkö niin kuin tilanteen, jos ei ole mitään muuta mahdollisuutta. Mutta tämä on yksi niistä kysymyksiä, joissa niin kuin mä oon siinä niin kuin mun tämänhetkisellä elämän kokemuksella, mä en osaa vaan ottaa kantaa tuohon ollenkaan. Ei, ja se on, tämä on just yksi niitä asioita, joissa mä... Niin kuin voin sanoa, että mä arvostan kaikkia niitä rauhanpuolustukseen keskittyviä vaikkapa armeijoita, jotka pitää huolen siitä, että jotkut, jotka on sitten niitä, jotka haluaa hyökätä ja tuhota ja muuta, niin sitten niitä vastavoimia täällä tarvitaan. Että mä nyt tässä niin kuin ehdotan, että Suomen armeija pitäisi jotenkin lopettaa tai muuta. Mä itse sen käynyt ja isäni ja setänekin oli sodassa oikein rankoissa tilanteissa. Ja kyllä mä heitä kunnioitan ja lähden siitä, että tämä on historiallista kehitystä. Ja se, että se, niin kuin se, mikä on ollut asiallista joskus, niin se muuttuu vähemmän asialliseksi. Ja se on se tilanne, että sitä kutsutaan katastrofiteoriaksi. Aina ei ole kyse katastrofista, se voi olla vaan siis kyse siitä, että jossakin kohdassa niin kuin käytetään yhdenlaista murretta ja sitten ja siinä sitten ruvetaan käyttämään, niin kun katastrofi tulee ja ruvetaan käyttämään jotain muuta murretta, kun on muuttanut toiseen paikkaan, niin tämmöisiä katastrofeja, mutta yksi katastrofityyppinen tilanne on se, myönteinen katastrofi on se, että vaikkapa, että luovutaan tappamisesta, mutta ennen sitä luopumista on ollut niin kuin perusteltua tappamista, kun on pitänyt puolustautua hyökkääjiä vastaan ja muuta. Ja se edellyttää sen, että sen niin kuin emergentin, tämän kehkeytyvän prosessin pitää päästä semmoiselle tasolle, että sitten voidaan luopua ja turvallisesti todeta, että nyt me siemallaan kahvia tai vihreää teetä tässä rauhallisesti ja kaikki vaan nauraa, että ajaa. Tuo haluaa, no kyllä me nyt mieluummin chatataan tässä puhelimella kuin lähdetään niin kuin miekan kanssa riehumaan. Tästä tuli mieleen niin kuin aiemmin jo tuli tässä keskustelun aikana esiin tämä oman elämän kokemus siitä, että kun on ollut jotain vain henkilökohtaisen tason konfliktitilanteita, niin se tietyllä tavalla luo niin kuin optimismia, että se voi tapahtua laajemminkin. Että kun on ollut jotain sellaisia esimerkiksi kokemuksia, että joku ihminen että niin rationaalisesti ja jotenkin neutraalisti, kun mä pystyn vaan havaitsemaan ihmisten välistä vuorovaikutusta, niin mä koen, että joku on käyttäytynyt mua kohtaan tosi jotenkin ilkeästi tai törkeästi. Niin kun mä oon siinä tilanteessa löytänyt sen mahdollisuuden, että hei, että mä en vaan niin kuin pistä koval takas, vaan että mä niin kuin oikeasti niin kuin, ei sillä tavalla, että jotenkin siinä myös nöyrytys toisen edessä, että niin kuin asettuisi kynnysmatoksi, vaan silleen vaan, että tulee vastaan silloinkin, kun se toinen ei välttämättä näytä siltä, että se haluaisi tulla vastaan tai olisi tulemassa vastaan. Ja sitten joskus syntyy niitä sellaisia ihmeellisiä hetkiä, joissa se toinen oikeasti ottaa vastaan sen vastaan tulemisen ja että kumpikin voi yhdessä sen takia. Pääsee eteenpäin. Niin ja sitten tavallaan, että mä haluan uskoa, että tuollaiset on laajemmaskin. Niin kuin. Joo, ja tuo on tärkeä esimerkki semmoisesta, joka olisi munkin pitänyt vaikka rauhankonekirjaan kirjata asiana. Eli semmoinen niin kuin aikido tai muu tyyppinen toiminta. Metafora. Mä en ole sitä itse harrastanut, mutta joitakin muita sen tyyppisiä ja siinä vaan se, että ei niinku tarvitse tehdä siitä toisesta niinku entistä niin sanotusti sillä, että se hyökkää, vaan sen voi vaan sillain vähän niinku eliminoida siitä pahan tekemisestä niinku vähemmän pahoille reiteille. Ja tässä suhteessa mulla oli joku ajatus, mutta koska se, että miten tuommoinen aikido-ominaisuus voisi olla jossain tekoälyjärjestelmässä, niin se on toisaalta se on varsin ilmeistä ja siihen liittyy kyllä semmoinen nyt yhtäkkiä tuleva ajatus, että Helsingin yliopiston kollega on professori, joka on jo vuosia tutkinut tämmöistä tekoälyaluetta, jota voi sanoa, että, niin kuin, että tekoälyn avulla edistetään luovuutta.
Ja siinä helposti tulee mieleen ja demonstroidaan jollain runoudella tai kuvataiteella tai muulla. Mutta se oikeastaan se tärkeä pointti on se, että joskus se, että miten me päästään tuota maailmassa eteenpäin, liittyy siihen, että meidän pitää löytää luovia ratkaisua johonkin tilanteeseen. Eli se, että me voidaan tuota tehdä asioita niin, että tosiaan kuljetaan eri olennaisesti semmoisia polkuja, joita ei ole koskaan ennen kuljettukaan. Rakennetaan niitä varten teitä ja muuta, ja sitten näiden teiden rakentaminen on tuota, niin kuin osa sitä vaikkapa rauhankoneen tyyppistä ajattelua. Nyt oikeastaan sopii hyvin, kun otat puhelimen esiin enää kellonajan, mutta mä olin muutenkin sanomassa, että varmaan voi pikkuhiljaa alkaa paketoimaan, mutta ei kuitenkaan tällä minuutilla vielä. Joo. Mutta mä luulen, että me tullaan jatkaa tätä keskustelua. Keskustelun vastaisuudessa. Sellaisen kysymyksen mä halusin esittää, että mikä on ollut rauhankoneeseen liittyen parasta kritiikkiä tai kyseenalaistavaa palautetta, jota sä oot saanut? Tai tähän myös mahdollisesti. Mä joudun tuottamaan pettymyksen. Mä en ole ehkä käynyt vielä tarpeeksi niitä keskusteluita edelleenkään, koska kannustajia on ollut valtavasti semmoisten myönteisten ajatusten, että mitä pitää ottaa huomioon. Eli esittäjiä on paljon ja sitten ihan pieni määrä, ihan todella pieni määrä, melkein yksi tai kaksi ihmistä, jotka on vaan sanonut, että ei tuo voi toimia. Mutta ehkä semmoinen, koska niin kuin rehellisimpiä on usein läheisimmät ihmiset. Ystäväni professori Mika Pantsar yhdessä työpajassa esitti joitakin näkökulmia tähän yhteiskunnallisuuden tai yhteiskuntanäkökulmaan, jossa hän toi esille semmoisia asioita, joiden niin kuin, takia tämä ei todellakaan toimi helposti. Ja mä en pysty suoralta kädeltä en pysty siteeraamaan niitä yksityiskohtia, mutta kyllä mä niin kuin siinä yhden yön yli piti nukkua, että keräs niin kuin taas voimia, että keksi ratkaisuja siihen. Ja kyllä sillä on ollut vaikutusta kirjankin sisältöön sitä taas. Että. Ja toki mä oon hyvin tietoinen siitä, että kun mä huomennakin pidän esitelmän, kuvailen tätä asiaa tämmöisessä lyhyessä esittelyssä, niin kuin sitä varten tein materiaalia, niin mä listasin niitä tieteen ja siis tuon humanistisen ja yhteiskunnallisen tutkimuksen osa-alueita ja tieteen käsittelyn ja tekoälyn osa-alueita, niin niitä kertyy sellainen määrä, että ei kukaan ole koskaan maailmassa niitä kaikkia voinut ehtiä opiskelemaan. Et siinäkin mielessä niin eihän tämä millään voi olla yhden ihmisen työ eikä kymmenenkään ihmisen työ, vaan tämä on niin kuin semmoista kehkeytyvää työtä. Mutta mä ajattelin jotenkin siitä näkökulmasta, että riippuu vähän siitä, että missä kunnossa hengissä ylipäätään se, missä kunnossa pysynkään, niin olisi kyllä aika hienoa saada aikaiseksi jonkunlainen rauhankoneinstituutti, jos nyt sen näin asian muotoilisi. Että ihan vaan niin kuin, mä oon saanut mahdollisuuden tutustua hyvin moniin eri aloihin, joka on tavallaan ollut vähän semmoista turhankin niin kuin leikkisää tekemistä, että olisi voinut keskittyä vain johonkin asiaan. Mutta nyt sitten, kun on kertynyt niitä erilaisia asioita koriin, niin nyt siitä onkin niin kuin voi näin nähdä, että sitä olennaista hyötyä ja sen pohjalta voi sitten lähteä rakentamaan, rakentamaan asioita eteenpäin. Eli olisiko tässä aika hyvä ajatus muuten näin tarinan tähän astiseen tulevaan mieleen, että tarina on vasta alussa ja tuhansia ihmisiä tarvitaan monia päätöksiä, joissa jotakin sotakoneita, miljardeja ja vielä suurempia summia käännetäänkin hyviin tarkoituksiin. Samassa tarkoituksessa, eli ihmisten turvallisuuden puolustamiseen yhdestä näkökulmasta. Rauhankoneiden siemeniä kylvetään. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia.
Club. Ihmisiä, siis eläimiä. Ihmisiä, siis eläimiä.